Joo. No niin, tervetuloa tänne Kynnys ry:n ihanaan mielenkiintoiseen iltaan. Me oltiin viikko sitten täällä Railan kanssa puhumassa vammaisille tästä samasta aiheesta, vammaisen oikeus seksuaalisuuteensa, avustajan käyttö intiimeissä tilanteissa. Mutta ehkä mä kerron tähän alkuun, mun nimeni on Nina Kiiskinen, mä oon kirjailija, käsikirjoittaja, entinen toimittaja, kohta taas nykyinen toimittaja niin kuin toiselta ammatiltani tai toisilta ammateiltani ja seksuaalikasvattajaksi tässä nyt valmistutaan itse asiassa näillä näppäimillä eli ensi viikolla Railan kanssa. Ja mä oon tosiaan Raila Kujala ja me ollaan oikeastaan osaksi sen takia täällä tänään, että mun lopputyö tähän seksuaalikasvattajan opintoihin liittyy tähän aiheeseen. Eli mä oon käsitellyt assistentti-infon viime syksynä tekemän kyselyn, analysoinut sen ja sitten pohtinut siihen vähän lisänäkemyksiä, eli henkilökohtaisen avun saajien seksuaalisuuden toteuttamisen mahdollisuuksia. Ja se on se, mistä me sitten puhutaan myös täällä tänään. Eli se, että onko vammaisilla ihmisillä mahdollisuus toteuttaa itsensä seksuaalisesti ja mitä sitten, jos tarvii siihen toisen ihmisen apua. Joo, ja se kysely on ollut äärettömän mielenkiintoinen. Mulla on ollut tällainen suuri etuoikeus Railan lopputyön opponoijana tutustua tähän vähän tälleen niin kuin takaoven kautta, tai sitten itse asiassa on tullut jo pikkuhiljaa sivuovikin, mutta että olisi ehkä ollut sellainen aihe, joka ei, kun oma lopputyö käsittelee ihan toisenlaisia asioita, niin tämä olisi voinut jäädä, vaikka meillä koulutuksessakin on tosi paljon otettu huomioon siis marginaalin vähemmistöjä ja moninaisuuden ja monesta näkökulmasta seksuaalisuutta ja seksuaalioikeuksien toteutumista, mutta tässä on ollut sellainen jotenkin niin kuin todella suuri etuoikeus saada ja sellaista niin kuin aitoa ymmärrystä Railan kautta ja tämän hänen lopputyönsä kautta ja tämän assistentti-infon kyselyn kautta, kun mäkin olen sitten toki siihen tutustunut tässä opponoidessani Railaa, niin ihan enemmän kuin olisin ikinä edes uskonut, että tämä on ollut tosi hieno tilaisuus niin kuin sukeltaa sellaiseen maailmaan, joka olisi kyllä jäänyt jollain lailla muuten vähän mysteeriksi ja enemmänkin kuin vähän kuin faktojen tasolla. Sen kyselyn mukaan siis noin kolmannes vammaisista kokee voimansa toteuttaa omaa seksuaalisuuttaan, joka tarkoittaa sitten ojalla laskuopilla sitä, että 2/3 ei koe. Ja me tullaan myöhemmin tämän illan aikana perehtymään näihin kyselyn avoimia vastauksia tarkemminkin, että millaisiin yksittäisiin asioihin siellä vammaiset on ottanut kantaa ja mitä mieltä he ovat olleet. Mutta voitaisiin tähän alkuun ottaa muutama seksuaalioikeus ihan vaan päästäksemme tunnelmaan ja näissä vaaleanpunaisissa papereissa, jotka saatte ottaa mukaan ja sitten kotona kehystää ja laittaa paraatipaikalle jonnekin olohuoneen seinälle. No ei vaiskaan, mutta siis ne on aika hyvä muistaa, että sellaiset oikeudet, jotka esimerkiksi meille terveillä ainakin käy teoriassa pitäisi olla mahdollisia, niin nehän ei sitten todellakaan toteudu kaikilla vammaisilla. Niin, koska seksuaalioikeudethan on yleismaailmallisia ihmisoikeuksia, jotka perustuu kaikille ihmisyksilöille luonnostaan kuuluvaan vapauteen, arvoon ja tasavertaisuuteen. Ja sittenhän kun sitä ruvetaan vähän tarkemmin katselemaan, niin se ei välttämättä sitä aina ihan menekään niin. Mutta me nostetaan täältä nyt ihan heti kättelyssä pari meidän mielestä tärkeintä ja ensimmäinen niistä on toi kolmas oikeus, eli oikeus seksuaaliseen yksityisyyteen. Oikeus tehdä yksilöllisiä päätöksiä ja käyttäytyä yksilöllisesti läheisissä suhteissa, silloin kun ne ei häiritse muita, mikä monesti vaikeavammaisella ihmisellä, jos hän asuu jossain laitos- tai palveluasumisryhmässä, palvelutalossa tai ryhmäkodissa, niin ei välttämättä ole sitä yksityisyyttä ja omaa rauhaa sillä tavalla, kun olisi toivottavaa. Ja tähän ei voi olla ottamat esimerkkiä, joka viime tiistaina tuli esiin erään erittäin todella aktiivisen ja hienoja näkökulmia tähän keskusteluun mukaan tuoneen itsekin vammaisena olen täällä kuulijan näkökulmasta, niin hän toi esimerkiksi tällaisen esimerkin, kun me ensin puhuimme ja kerroimme siitä, että me ollaan tuossa koulutuksessa, meille on muutama kerran kerrottu ja puhuttu esimerkkinä, että esimerkiksi vessassa käynti tai kylpyhuoneessa käynti on ainut kohta, jossa mahdollisesti vammainen saa olla yksin. Ja sekin on aikataulutettu niin, että siinä vaiheessa, kun on, jos on esimerkiksi ihan, että on esimerkiksi vaipat tai muutenkin esimerkiksi ei pysty itse riisumaan itseään alasti, niin saattaa olla ainoa kohta, jossa vammainen voi saada jonkunnäköisen kontaktin omaan intiimialueeseensa.
tai kosketella itseään ja kokea mielihyvää. Ja sekin on yleensä aikataulutettu niin tiukasti ja tarkasti, ja se yksityisyys viety jopa niin, että tämä yksi herra, joka täällä oli viime tiistaina, kertoi, että kun heidän, asuksahan nyt palvelutalossa vai missä, mutta joka tapauksessa tällaisessa niin kuin tuetusasumisessa niin kuin oli putkiremontti, ja sitten rakennusmiehet automaattisesti totesivat, että ethän sä tarvi välttämättä vessaan edes ovea, että sulle varmaan riittää pelkkä verho, koska ethän sä niin kuin, että se vessaskäyntihän on sulle tällainen vähän niin kuin yleinen tilaisuus. Niin me täällä vaan kävimme sitä keskustelua, että ennemminkin meille niin sanotuille, ainakin teoriassa terveille, voisi sanoa, että riittää se pelkkä verho, koska mehän voidaan sitten muuten mennä harrastaa ja harjoittaa seksuaalisuutta ja toteuttamaan sitä ihan minne meidän jalat vie ja kädet tahtoo, mutta siis monta kertaa vammaisilla se todellakin se WC tai kylpyhuonekäynti voi olla se ainoa kohta, jossa hän saa olla edes hetken yksin. Ja tätä ei tulla monta kertaa niin kuin hoitotilanteessa edes ajatelleeksi. Ja se johtaa suoraan tähän viidenteen kohtaan, että oikeus seksuaaliseen mielihyvään mukaan lukien sooloseksi, joka on monta kertaa vammaiselle se ainut seksi. Ja vaikka seksi ja seksuaalisuus on eri asia, seksuaalisuus on meissä verenkierrossa kulkeva mukanamme jatkuvasti oleva identiteetin ja itsetunnon ja minäkuvan osa, ei mikään irrallinen sellainen niin kuin vasen jalka tai oikea pikkurili, jota käytetään silloin, kun se tarvitaan, vaan seksuaalisuus on meissä. Ja seksi on sitten osa seksuaalisuutta, mutta se ei toki ole siis yhtä suuruusmerkissä. Ja kun siihen seksuaaliseen mielihyvään ei ole mahdollisuutta, niin voi vaan kuvitella, minkälaisia turhaumia ja minkälaisia ahdistuksia se herättää ihmisessä. Ja sitten tuohon kasvikohtaan me palataan myöhemminkin tässä tänään. Siinä puhutaan lasten hankkimisesta ja syntyvyyden säännöstelystä ja tämmöisistä asioista. Että tuossa kyselyssä nousi aika hyvin se, että kyselyyn vastaavat, eli vammaiset ihmiset oli sitä mieltä, että terveydenhuollon henkilökuntaa pitäisi edelleen kouluttaa lisää näistä asioista, että kun vammainen ihminen menee lääkäriin, niin se seksuaalisuus yleensä unohdetaan. Jos mä menen gynekologille, niin ollaan gynekologia sitä mieltä, että ethän sä tarvitse ehkäisyä, koska ethän sä ole koskaan, etkä tule koskaan harrastamaan seksiä. Mikä on vähän sellainen, että se on vaikea asia, niin se on helppo jättää pois siitä keskustelusta kokonaan. Ja sitten pitäisi aina niin kuin itse ottaa esille ja sitten niin yrittää jollakin tapaa kertoa, että miksi se nyt sitten on sinne gynekologin vastaanotolle vaikka ollut menossa, että jos olisikin vaikka ehkäisyasiasta kyse tai jostain muusta. Ja tästä on sitten taas suora, ei edes aasinsilta, vaan suora rehellinen silta monipuoliseen oikeuteen, oikeudesta monipuoliseen seksuaalikasvatukseen ja valistukseen. Ja monta kertaa seksuaalikasvatusta ajatellaan, mekin nyt sitten ollaan siinä ekassa tusinassa, joka Suomessa valmistuu seksuaalikasvattajiksi koskaan, niin ajatellaan, että seksuaalikasvatus sanasta, että se pätee joihinkin lapsiin ja nuoriin, ja sitten se on niinku heidän näkökulmastaan annettua seksuaalikasvatusta, että sitten tietenkin on seksuaalineuvonta ja terapia, joka on sitten tällaisia niinku yksilöidympiä tapoja sillä saralla, mutta tämä seksuaalikasvatushan pitäisi mennä siis läpi elämänkaaren, siis kehdusta keinutuoliin. Ja täytyy kertoa esimerkki, kun mäkin olen käynyt paljon niin kuin ikäihmisten, mä olin viime tiistain Töölössä palvelukeskuksessa 69-92-vuotiaat, jotka on siis ns. Terveitä, mutta kuitenkin tuovat esiin sen samalla tavalla kuin on. No, itse asiassa tämä ei ole pelkästään niin kuin, tämä ei ole minkään marginaali- tai yksityisen ryhmän asia, tämä seksuaalikasvatus. Tämän pitäisi niin kuin ulottua niistä lääkäreistä, heidän kouluttajistaan, päiväkotityöntekijöihin, kehitysvammaisten hoitolaitoksiin, ikäihmisten palvelukeskuksiin, ala-asteelle, yläasteelle, lukioon, läpi koko elämänkaaren, siis aivan siis no kohdusta hautaa tuomari Nurmio lainatakseni, mutta ehkä nyt ainakin sitten kehdosta keinutuoliin. Ja se pätevä ja kunnollinen seksuaalikasvatus saattaisi aiheuttaa sen, että seksuaaliterapiaa myöhemmin kukaan enää ei edes tarvitsisi. Mutta jostain on aloitettava, ja me nyt esimerkiksi aloitetaan tänään täällä Kynnyssäryllä tästä. Joo, ja meillä on ilo ja kunnia saada tänne vähän taidetta myös mukaan tähän illan keskelle. Ja henkilökohtaisen avustajana itsekin toiminut Sari Jokela lukee meille illan aikana itse kirjoittamiaan runoja. Ja
Otetaan tähän alkuun Sarilta ensimmäinen runo. Samanlaisia ihmisiä, et ei olla vaan niitä, että on mies ja nainen, jotka rakastaa toisiaan ja haluavat olla toistensa lähellä ja kanssa, vaan on myös siitä muita eri muotoja. Esimerkiksi mehän kuultiin yhdessä asiantuntijaluennossa autistisista ihmisistä, että heissä on paljon enemmän niin kuin tähän moninaisuuden kirjoon kuuluvia henkilöitä kuin valtaväestössä. Joo, ja moninaisuuteen ei siis ainoastaan niin kuin liity se, että niin kuin teistä varmaan moni tietääkin, että se ei ole mikään niin kuin seksuaalisen suuntautumisen yläotsikko, vaan että ihminen saattaa niin kuin kokea, eikä itse asiassa kokea ollenkaan itse selkeästi johonkin sukupuolen kuuluvaksi, että et vielä joskus siis antiikin Kreikassa oli ihan normaalia, että sä saatat aamulla kokea itse naiseksi ja illalla mieheksi, ja sitä ei kukaan pitänyt mitenkään niin kuin ihmeellisenä asiana, että ihmisessä oli useita sukupuolia ja enemmän kuin kaksi sukupuolta. Eikä se ollut niin hirveän tarkasti rajattu se ihmisenä olemisen tapa ja muoto. Ja itse asiassa niin kuin nykyään tämmöisenä niin kuin suvaitsevaisuun mukasuvaitsevana ja tällaisena individualistisena niin kuin länsimaisuuden kukoistuksen aikana, niin tässä ollaan niin kuin tietyissä asioissa menty vähän takapakkia. Et puhutaan suureen ääneen uusioperheistä, jotka oli itsestäänselviä 1800-luvulla. Et lähestulkoon jokainen perhe oli uusioperhe, nyt sitä pidetään jo näin kummallisena nykyajan ilmiönä. Niin vähän sama asia, että sellainen erilaisuus ja moninaisuus on ollut itse asiassa niin kuin jossain määrin jopa hyväksytympää, varsinkin ennen uskonpuhdistusta. Se on niin kuin hyvä muistaa, että se normit ja normatiivisuus ei ole välttämättä se ainoa oikea hyve. Ne normit ja normatiivisuus on niin kuin luotu, että jotkut asiat olisi helpompi hoitaa ja käsitellä, mutta ne on myös tehty kyseenalaistettavaksi. Ja kyllä niin kuin seksuaalikasvattajakoulutuksen läpikäymisen jälkeen, niin se on aivan sama, mitä on ajatellut ennen sitä, niin taatusti ajattelee eri tavalla sen jälkeen, tai ainakin todella paljon monipuolisemmin. Ja nuoret on todella paljon pidemmällä. Niin heille sellaiset asiat, joita me vielä niin kuin pohditaan, mä oon 60-luvun syntynyt, niin jotenkin, että se on ylipäätään edes pohdinnan alla, niin se on heille aivan sellaista niin kuin mykistävän turhauttava ihmeellistä, että miten me jaksetaan tuhlata energiaa niin kuin sen tyyppisiin asioihin.
Ja toi, ylipäätään tuon seksuaalisuuden niin kuin ymmärtäminen sellaisena niin kuin elämänvoimana, joku puhuu tantrasta ja joku puhuu seksuaalienergiasta ja joku jostain kolmannesta. Mutta kyllähän siinä niin kuin lähtökohtaisesti on siitä sellaisesta niin kuin, lapsenomaisesta tarpeesta, se liittyy siihen tarpeeseen tulla nähdyksi ja kuulluksi. Kokonaisena omana minänä itsenään, sellaisena kuin olen tähän maailmaan syntynyt ja sellaisena kuin tässä maailmassa on oikeus olla. Ja jotenkin, niin kuin sä sanoitkin silloin viimeksi siitä, että vielä silloin kun sä olit 65 syntynyt, eikö vaan, niin on joutunut elämään sen ajan, jolloin niin kuin vammaiseksi syntyminen tai ylipäätään niin kuin elämän jatkuminen, niin se oli se asia, mistä joutui niin kuin tietyllä tavalla käymään, niin kuin, että onko edes oikeus elää tai olla. Niin sen tyyppistä keskustelua ei nyt, jos unohdetaan sikiöseulat, niin ei enää onneksi jouduta käymään. Mutta se, mikä nyt tuntuu vielä kaukaisilta asioilta seksuaalioikeuksiin liittyen ja niiden toteutumisessa, niin saattaa 30 vuoden kuluttua toivottavasti olla yhtä itsestäänselvää, kun meille on nyt itsestäänselvää se, että vammaisella ihmisellä on oikeus olla ja elää. Ja hänellä on samat ihmisoikeudet kuin meillä, niin ehkä samat seksuaalioikeudet sitten tulevaisuudessa vielä meidän elinikänämme toteutuu. Jokainen ihminen vammasta huolimatta tahtoo tulla hyväksytyksi sellaisenaan. Pusa pois, rakkaus ei etsi omansa seksuaalisuuden avulla. Pusa pois, mahdotonkin juttu ei ole surullisuutta, vaan kun ihminen rakastaa itseään, niin kaikki muu tulee siinä sivussa, myös seksuaalisuus, jota ei voi verrata toisen seksuaalisuuteen. Kuitenkin se on varmaa, rakkaus ei syrji ketään. Vaikka tuntuu, ettei seksuaalisuutta voi perinteisessä muodossa saada. Kuitenkin koe, että rakkaus ennen kaikkea on kaikista tärkein asia vammaisellekin. Eikös niin? Ja tekisi mieli melkein väittää, että seksuaalisuus on vielä tärkeämpää vammaiselle kuin meille niin sanotusti terveille. Koska jos nyt kuvitellaan me, jotka voimme omin jaloin liikkua ja mennä ja tehdä mitä me haluamme, niin me voidaan lähteä juoksemaan puolimaratoon ja mennä siis kauppaan ja milloin huvittaa ja tehdä erilaisia asioita, fyysisiä rasituksia, jotka erittää endorfiinia ja saa niin kuin sitä fyysistä energiaa. Sanotaan, niin kuin, että masennustakin voi hoitaa jo sillä, että lähtee vaan kävelylle. Niin kuvitelkaa tilannetta, jossa ei ole minkään näköistä mahdollisuutta purkaa sitä fyysistä energiaa itsessä niin kuin joka päivän päivä uudestaan ja uudestaan muodostuvaa energiaa, niin sitä suuremmalla syyllä esimerkiksi itsetyydytykseen voisi vammaisten kohdalla suhtautua jonkunnäköisenä terapiana siinä, kun sä otit hyvin esimerkiksi nämä ratsastus ja muut. Tai taideterapiat tai mitkä vaan. Niin. Erilaisia tapoja purkaa omia sisäisiä maailmojaan, ja jos puhutaan fyysisistä purkautumiskeinoista, jos ne muut fyysiset purkautumiskeinot puuttuu, niin eräs ammatti-ihminen, jonka luennolla ollaan myös saatu olla, Kirsi-Maria Örö, niin sanoi, että hän puhuu esimerkiksi kehitysvammaisten, kouluttaa kehitysvammaisten hoitajia ja vammaisten kanssa myös työskenteleviä ihmisiä, niin puhuu itsetyydytyksestä muun muassa tämmöisenä niin kuin fyysisenä niin kuin kuntoutusmuotona, jossa saa purettua sitä sisään jäävää energiaa, jota ei pääse esimerkiksi lenkkeilemällä purkamaan. Mun mielestä se on erittäin hyvä näkökulma, jos sitä aletaan lähestymään esimerkiksi tuosta näkökulmasta, niin silloin siitä häviää ehkä se turha sellainen, miten nyt sanoisi ikävästi, turhat pelot ja möröt. Niin siitä tulee enemmän ehkä semmoista arkista tai semmoista jokapäiväistä. Varmaan jokainen meistä on joskus kokenut sellaisen seksuaalisen purkautumistilanteen, jonka jälkeen on niin kuin todella hyvä olla. Ja mä aina sanon sitä, että mä en ole löytänyt niin hyvää kipulääkettä vielä kuin orgasmi. Eli niin kuin sen jälkeen sulla on todella hyvä olla.
erento ollut. Ja hirveän moni ihminenhän nukahtaa sen jälkeen. Ihan vaan sen takia, kun se luo ihmiseen just niitä endorfiineja ja niitä hyvän olon hormoneja ja sä niin kun pystyt totaalisesti rentoutumaan. Jos miettii semmoisellakin tavalla vammaisia ihmisiä, jotka on jäykkiä ja spastisia ja on niin kun kyrryjä ulos koko ajan kropassa ihan yötä päivää, niin sen hetken jälkeen se olo saattaa olla huomattavasti helpompi. Ja se, että sun ei tarvii kanavoida sitä sun kaikkea seksuaalienergiaa johonkin muuhun toimintaan. Hirveän useinhan se vammaisella käy niin, että jos se on niin kuin poissuljettu asia elämästä, se seksuaalisuus ja sen toteuttaminen kokonaan, niin sitten se kanavoidaan johonkin muuhun harrastukseen tai vaikka ylen syömiseen. Koska se, että sä laitat suuhun jotakin hyvää, niin se saa sen, niin kuin sen oraalisen tuntuman siitä, mikä voisi melkein niin kuin rinnastaa vaikka siihen itse tyydytykseen. Niin sitten sä vaan syöt sen takia, kun se on se ainoa tapa, millä sä pystyt niin kuin tyydyttämään sen sun oman olon edes jollakin tavalla. Ja se saattaa mennä sitten niin kuin överiksi ja vähän liiallisuuksiin. Tai sitten sä kanavoit sen asian johonkin ihan totaaliseen muuhun toimintaan, harrastustoimintaan tai mihin tahansa. Että sä rupeat tutkimaan vaikka sisiliskojen elämää ja elinympäristöä ihan vaan siksi, että sun ei tarvitsisi hyvätä päivää pohtia sitä asiaa, mikä sua kaikkein eniten mietityttää ja se, mitä sä haluaisit tehdä ja toteuttaa. Niin en tiedä, onko tutkittu, että onko vammaisissa enemmän esimerkiksi peliriippuvaisia kuin NS-terveissä, mutta voisi äkkiä kuvitella, että mutta jälleen kerran tästä voi vetää yhtä suuruusmerkin meihin niin sanottuihin terveisiin niin, ihmisiin. Ettei sitä vammaisia olla tahansa meistä, joka ei pystyisi toteuttamaan. Just näin, että tuolla on seksuaaliterapeuttien vastaanotot täynnä NS-terveitä, jotka yleensä syö itsensä muodottomiksi tai pelaa yötä päivää tai on muilla lailla addiktoituneita ja riippuvaisia, vaan siksi, että tietyllä tavalla se oma minä ja oma keho, että siitä on niin vieraantunut, että jollain lailla ei ymmärrä, että kun saisikin yhteyden siihen omaan kehonsa. Et siinä mielessä tämä ei ole niinku nyt tälleen niinku marginaaliryhmän luento. Et siksi on hirveän hyvä, että teit on täällä paikalla ja te voitte toivottavasti tätä niin sanottua sanaa levittää siellä kollegoiden joukossa. Mutta myös siis niinku pohtii itse näitä asioita niinku laajemmin, että ihan siinä omassa elämänpiirissä ja verrata, että kuinka paljon se nyt sit itse asiassa eroaa se vammaisen elämä siitä niin sanotun terveen. Sähän sanoit hirveän hyvin, että mikäs meitä nyt erotti. Ei meillä kauhean monta. Me opiskellaan samaa asiaa ja me ollaan parisuhteessa. Ja, että ei nyt, ne on niin kuin muutamat asiat, jotka... No mulla ei ole lapsia, sulla on. Ja mä en ole vielä naimisissa. Niin. Ja se, että mä nyt en sit tarvitse sitä avustajaa intiimissä tilanteissa ja jotenkin se tuntuu epäreilulta, että kun meitä ei sit muuten henkisesti esimerkiksi erota älyllisesti tai muulla lailla niin toisistamme yhtään mikään, niin sitten yhtäkkiä niin siinä kohtaa tulee sellainen valtava ero, että toinen meistä ei voi toteuttaa omaa seksuaalisuuttaan just samalla tavalla. Että jos mä menen lääkäriin hakemaan, no tässä ei haeta enää e-pillereitä, mutta mun kohdalla ei kyseenalaisteta sitä, että haluanko mä mahdollisesti harrastaa jonkun kanssa joskus seksiä, että se tuntuu jotenkin valtavan epäreilulta. Eikä ei varmasti ole mukava tunne siinä. Niin, ja useimmiten se ehkä jää se asia käsittelemättä sen takia, että se on niin vaikea ottaa esille. Sitä on niin vaikea kysyä ja siitä on niin hankala puhua. Niin sitten se on parempi, ettei sitten puhuta ollenkaan. Mikä on niin mielessä huono valinta. Niin, että jos terveydenhuoltohenkilökuntakaan ei osaa kohdata vammaisen tarpeita, niin ei välttämättä yhtään sen paremmin avustajat tai muut läheiset, sukulaiset, vanhemmat, vammaisen lapset tai ketkä nyt siinä lähipiirissä onkaan niin kuin siinä jokapäiväisessä sarjassa. Ja sitten kuitenkin, kun Suomen väestöstä on eri laskentatapojen mukaan 5-10% jollain lailla vammautuneita ja jollain lailla niin kuin rajoittuneita toteuttamaan omaa itseään täysin niin kuin sen oman itsemääräämisoikeuden kanssa, niin se on aika iso määrä ihmisiä äkkiä laskettuna. Ja kuitenkin vain noin 15 000 käyttää avustajaa, että siinä on sitten iso määrä, jotka ei käytä. Että tässä olisi aika huima lisätyöllistämisen
työllistymisen kohta, että eilen viimeksi puhuin ihmisen kanssa, joka mietti, että mikä hänestä tulee isona, niin mä sanoin, että mitä olisi toi henkilökohtainen avustaja. Että. Mä oon pakko vielä siitä viime viikkoisesta sanoa, että täällä oli pari avustajaa silloin paikalla ja puhuttiin siitä, että tässäkin kaupungissa on olemassa aikuisia, vammaisia ihmisiä, jotka eivät tiedä näistä seksuaaliasioista juuri mitään. Ja sitten he olivat keskustelleet asiasta ja mä sanoin näille kahdelle avustajahenkilölle, että aivan huiman hieno tilanne, että se vaikeavammainen ihminen oli uskaltanut heiltä kysyä. Eli kun mä henkilökohtaisesti toivon kovasti sitä, että jos te työssänne kohtaatte niitä tilanteita, että joku teidän asiakas tai teidän avustettava kysyy jotain näistä asioista, niin että te otatte sen ajan ja keskustelette hänen kanssaan niistä. Ja sitten jos te ette osaa itse kertoa, niin sitten löydätte jonkun sellaisen paikan, johon voitte ohjata häntä eteenpäin. Että niinku, jos se vammainen ihminen uskaltaa sulle sanoa tai sulta jotain kysyä näistä asioista, niin se on niin, niin huikeeta, että niin kuin siinä vaiheessa pitää, niin kuin, siinä vaiheessa pitää pysähtyä, siinä vaiheessa pitää lopettaa se kenkien pukeminen ja se kiire loppuu siihen ja taksi saa mennä ja kaikki saa mennä. Että niin kuin mun mielestä se on semmoinen kohta, mihin pitää sitä antaa sitä aikaa ja niin kuin teidän sitä läsnäoloa. Niin se on vähän niin kuin sellainen tuhannen taalan paikka, koska kyllä. Se esimerkki, jonka he toi esimerkiksi esiin, niin siinä oli kyse sellaisessa tilanteessa, että ihmisellä ei ollut edes mitään sanoja. Hän ei tiennyt, mitä tarkoittaa seksi. Hän ei tiennyt, mitä, niin kuin, että koko se koko niin kuin sanavarasto sen asian tiimoilta puuttui, koska kukaan ei ollut koskaan hänen elämänsä aikana tullut ajatelleeksi, että hänelle tarvitsee millään muotoa tällaisia asioita avata. Ja oliko se joku televisio-ohjelma, joka oli ollut jossain yleisessä tilassa, josta oli tullut joku tämmöinen lause tai kimmoke, ja hän oli alkanut niin kuin kysyä, että mistä tässä on kysymys. Ja he oli lopulta sitten siirtynyt toiseen huoneeseen, koska sitten tilassa oli ollut joitakuita, joita tästä asiasta keskustelu oli jollain lailla hämmentänyt, niin he oli sitten siirtynyt ihan erilliseen tilaan ja jatkanut tätä keskustelua juuri niin pitkään, kuin tarve vaatii. Ja varmaan niin kuin kaikessa hoitotyössä, niin aina on semmoinen varmaan oman harkintakyvyn kohta, että just, että mikä nyt sitten on tärkeää, että onko tässä kohtaa nyt tärkeää, että mennään tasan tarkkaan siihen johonkin toimintaterapiaan, mikä on sovittu tai uimaan tai mitä nyt sitten onkaan, tiedät paremmin, kuin se, että jaetaan tämä todellisuus, kun toinen siitä alkaa puhua. Olisiko jokin paikallaan, kun laulan, ojenna vain kätesi vammaisuus kohtaan. Ja tartu hetkeksi siihen, sen juostessa oli, sen pysähtyessä oli, sen hiipiessä oli. Oisko jokin paikallaan, kun sanon, vammaisessa on ruusuisesti seksuaalisuutta, uso pois ja polua itsestäsi joka ikinen kolkka, joka ikinen sopukka. Kosketusta vammainenkin kaipaa. Kosketus on laiva, joka kaipaa merelle, jossa tuulee. Kun taas kaveri, joka seisoo pystyssä, on kuin laivamerellä ilmiö, jota itsestään tapahtuu, eikä miespuoliset voi asialle mitään. Tai sitten nainen tai mies tahtoo hiplata sitä vaivihkaa, kun se on niin ihanaa. Kun lapsi syntyy, niin aika pian syntymän jälkeen, jopa siis sillä samalla minuutilla nykytiedon mukaan, lapsi ei olekaan siis jonnekin tyhjyyteen tuijottava tai silmät kiinni omassa maailmassaan oleva. No ei nyt enää ole pitkään aikaa ajateltu, että kirjoittamaton paperit, vaan hän on jo siinä prenataalivaiheessa sikiönä kohdussa ollessaan. Hän on kuullut ja nähnyt ja saanut äidiltään joko siis sellaisen tunteen, että
tai siitä ympäristöstään, että joko sieltä kuuluu ulkopuolelta, kohdun ulkopuolelta helliä sanoja tai vatsaa kosketellaan hellästi, tai on jostain syystä sellainen tilanne, missä joutuu kokemaan pelkoa ja äiti erittää stressihormoneja ja kortisolia ja se vaikuttaa suoraan sikiöön ja lapsi ei todellakaan synny tyhjänä tauluna. Ja se lapsen katse kertoo jo paljon, se on täynnä sitä kysymystä, jäänkö henkiin, saanko hoivaa, kelpaanko minä, pitääkö minusta joku huolta. Ja tiedetään, että lapsi saa valtavasti tyydytystä ja turvallisuuden tunnetta siitä, että häntä kosketellaan ja hänen kehonsa rajoja silitellään ja on vauvahierontaa nimikkeellä, mutta siis sitä voi ihan omalla niin kuin järjellä ajatella, että ylipäätään kun ihmiselle antaa ne kehon rajat, niin se on, kuka tahansa pystyy siihen, ei siihen tarvita mitään erityistä koulutusta. Ja sen varhaisen kiintymyssuhteen merkitys on, nykyään ymmärretään kuinka valtava ero siinä on, että onko sen ensisijaisen hoitajan, joka nyt aina ei tarvitse olla äiti, ja joka sinänsä on lohdullinen asia, että jos ei se ole se äiti, ja esimerkiksi syntyy vammaisena ja on esimerkiksi erilaisten hoitajien hoidettavana niin, että esimerkiksi jostain syystä omat vanhemmat eivät esimerkiksi kykene, pysty, tai mikä se ikinä se syy onkaan, niin antamaan sitä ensisijaista hoivaa siinä ensimmäisenä kuukausina tai jopa vuosina, niin kun se, jos se ensisijainen hoitaja on henkilö, joka pystyy sensitiivisesti kohtaamaan sen lapsen, sen pienen ihmistaimen olemassaolon ja ennen kaikkea sen ravinnon ja unen lisäksi sen emotionaalisen tarpeen olla olemassa, hengittää hänen kanssaan samaa todellisuutta, antaa sen ymmärryksen, että tämä ihminen tulee nähdyksi ja kuulluksi, niin se on sitä seksuaalikasvatusta. Siinä ei ole sen kummemmasta asiasta kysymys silloin, kun puhutaan pienestä lapsesta, jotta annetaan ihmiselle itsetunnon siemen, että hän on hyvä sellaisena kuin hän on. Ja se pätee terveisiin ihmisiin, fyysisesti terveisiin ihmisiin. Se pätee jollain lailla vammaisena syntyneisiin ihmisiin. Se pätee tyttöihin, poikiin tai kolmanteen sukupuoleen. Se pätee aivan joka ikiseen elävään organismiin melkeinpä, jolla nyt sit on tunnetusti tai tutkitusti tunteet. Niin, ja sitten kun se lapsi vähän kasvaa ja me ollaan nyt tässä saatu harjoitella asiakkaiden kohtaamista ja pidetty myös esimerkiksi päiväkoti-ikäisille seksuaalikasvatusta, joka on välillä ihmistä myös tosi outoa ja ihmeellistä, että ei jää nyt lapsille tarvitse sitä seksiä opettaa. No eihän sitä seksiä opetetakaan, vaan sitä just niitä omia rajoja. Mikä on sun keho, mikä on toisten ihmisten keho, millainen kosketus tuntuu hyvältä, millainen pahalta, kuka saa koskea sua, kuka ei ja mihin paikkaan. Sitä semmoista turvakasvatusta, kuka on sun turva-aikuinen ja tällaisia asioita, niin sehän on niinku vammaisilla ihmisillä monesti, jos tarvii paljon toisen ihmisen fyysistä apua niin, että se avustaja tulee ihan niin kuin sun iholle kiinni, niin ne sun omat rajat saattaa hämärtyä tai se niin kuin semmoinen oma tila mulla semmoisena ihmisenä, joka tarvii täysin niin kuin kaikissa päivittäisissä toimissa toisen ihmisen apua, niin se mun oma tilahan on aika pieni. Koska ilman sen toisen ihmisen kosketusta ja toisen ihmisen lähellä tulemista mä en nytkään istuisi vaatteet päällä tässä, vaan mä makaisin ilman vaatteita sängyssä. Ja sitten kun siihen tulee vielä ne omat fyysiset rajoitteet päälle, niin se saattaa olla aika hämmentäväkin tilanne välillä ihan niin kuin jopa itselle. Omassakin elämässäni on ollut sellaisia tilanteita, että on itse pitänyt pysähtyä miettimään sitä, että missä kohtaa mennään, että missä niin kuin menee ne mun kehon rajat ja mikä se on se mun oma tila. Ja sitten vielä kun jokaisen ihmisen kosketus on erilainen. Jokainen ihminen on niin uniikki, vaikka te avustaisitte mua, kaikki te 10 samoissa asioissa, niin jokainen teistä tekee sen ihan täysin eri tavalla. Ja se on yksi asia, mikä tekee myös niin kuin ihmisten kanssa toimimisesta kauhean mielenkiintoista, mutta ei mennä siihen. Siitä voitaisiin puhua yksi toinen ilta, mutta sitten tosiaan, jos ne tulee ne
vamman fyysiset rajoitteet siihen, että itse ei pysty kaikkea tekemään, mitä haluaisi tai mikä olisi omasta mielestä suotavaa ja hyvää, niin se sitten tuo taas ne omat dilemmaansa tähän tilanteeseen, että sitten jos on niitä tilanteita, että oikeasti tarvii sen toisen ihmisen apua. Tässä kohtaa tekee mieli kysyä, että voiko edes sellaista yleistä kysymystä tehdä, että millaista on hyvä avustaminen, jos ei mennä vielä siihen intiimiin avustamiseen, vaan yleisesti, tai mennään intiimiin, miten vaan, mutta onko siihen mitään yleistä katto-otsikkoa vai onko se aina täysin henkilökohtainen ja subjektiivinen asia? Joo, mä oon sitä mieltä, että se on hyvinkin henkilökohtainen ja subjektiivinen, että ja siinä mielessä on hyvä, että esimerkiksi Suomessa on vaihtoehtoja jo silleen, miten sä voit esimerkiksi asua ja ketkä sua auttaa esimerkiksi niissä niin kuin mun päivittäisissä tilanteissa. Et mä asun tällä hetkellä itsenäisesti niin, että mulla on omat avustajat ympäri vuorokauden ja mä oon saanut itse ne valita. Eli mä saan itse päättää sen, kuka mun koskee ja kuinka mua autetaan ja miten se tapahtuu. Se on oikeastaan yksi niin kuin ehkä mun henkilökohtaisen elämän niin kuin parhaimmista asioista. Koska mä oon asunut myös palveluasumisryhmässä ja palvelutalossa ja mä tiedän mitä se on, että ovesta tulee avustaja sisään, jota mä en ole voinut itse valita. Sieltä tulee ne pihtikourat ja pahat kädet ja mun on vaan pakko ottaa se vastaan, koska se on se, joka on työvuorossa sillä hetkellä. Mä en voi valita, vaikka mä tiedän, että siellä toimistolla on muitakin sillä hetkellä töissä, mutta että se on se. Ja siinä kohtaa ehkä just tulee niitä tilanteita sitten. Eikä tarkoita nyt sitä, että ylipäätään se, että mua avustetaan päivittäisessä toimissa, olisi niin kuin millään tavalla seksuaalista. Mm. Se on ihan eri asia. Aivan. Siihen mennään myöhemmin tänään vielä paremmin. Mutta just se, että vammaisen ihmisen pitää tosiaan itse tajuta se, että mitä ne fyysiset rajoitteet merkitsee ja missä ne menee ne omat rajat. Ja mitä se on se ns. Yleinen avustaminen ja mitä se on sitten se intiimi avustaminen tai avustettu seksi, josta puhun myös tuossa mun lopputyössä ja pohdin sitä, että olisiko siihen mahdollista löytää jotain uutta keinoa tai uudenlaista ammattinimikettä sun muuta. Niin, on vammaisia, jotka kaipaavat perehdytystä päästäkseen perille. Mitä on seksuaalisuus? Siellä suotakoon kunnioittavassa muodossa niiden ihmisten kanssa, ketkä tietoa tahtovat antaa. Entäpä minkäs teet, kun avustajan alapesun yhteydessä vammainen kokee mieli hyvää? Kun taas juuri tätä mielihyvää kohti ihminen sitten hakeutuu uudelleen ja uudelleen. Ei voi olla syyllinen, kun luuli tietävänsä mitä tarvitsee. Älä toisen ihmisen huulilta etsi yhtä oikeaa totuutta. Vasta kokeilemalla tietoa tiedät totuutesi. Mikä antaa mieli hyvää? Mikä antaa mieli pahaa? Niin. Kätilön rinnalla esimerkiksi synnytystilanteessa on doula, jos ei siihen isä tai äiti tai riippuu, että millaisesta pariskunnasta on kysymys, jotka on saamassa lasta, joka on ollut niin kuin, että jos se kumppani tai sen lapsen toinen vanhempi ei ole synnytystilanteessa, niin tämä doula-nimike on esimerkiksi, ja tämä doulan työ on ollut tämmöinen loistava niin sanottu välimuoto. Ja sitä me ollaan Railan kanssa pohdittu, että mikä olisi tällainen vastaava, voisiko löytyä vammaisen intiimissä avustamistilanteessa tällainen, niin kuin, että koska siinä avoimissa vastauksissa, siinä assistenttiinfon kyselyssä tuli myös esiin niitä sellaisia pelkoja, että ei voi, että sehän on sitten huoran hommaa, tai
Et sehän on jo laissa kielletty ja eihän tässä nyt mistään prostituutiosta kysymys. Tämä on ehkä se asia, mistä kannattaa nyt niin paljon avoimesti ja välittömästi tässä keskustella, että minkälaisia tunteita tämä koko avustaminen intiimissä tilanteissa herättää. Niin, että voisiko sitä ajatella just jonain kuntoutuspuolen puolen ihmisenä, jos ei nyt vedetä ihan sinne Kelan terapialistalle sitä vielä tässä vaiheessa, mutta just että olisi olemassa semmoinen koulutettu ihminen, jolla olisi ymmärrys siitä liikuntavammaisen avustamisesta ja sitten hänellä olisi tietämystä esimerkiksi apuvälineistä, siis seksiapuvälineistä ja sitten myös niin kuin kaikenlaisesta muusta, jota siihen liittyy, että voisiko olla olemassa semmoinen ihminen. Mä tiedän, että niitähän muualla päin maailmaa onkin. Kulkeeko ne sitten jonain escort-seuralaisneiti-nimikkeellä vai millä tuolla Keski- ja Etelä-Euroopassa esimerkiksi, mutta että he myös niin kuin mainostavat itseään sitten sillä, että heillä on osaamista eri tavalla vammaisten ihmisten kanssa olemisesta ja just tämmöisistä liikerajoitteista ja kaikista tämmöistä, niin musta olisi hirmu herkullinen tilanne, että saada selän. Joo, kysy vaan. Niin lähinnä mun tuli mieleen se, että tämmöisiä, tämä on myös aika yksinkertainen perusta mun kielin mukaan, mutta ongelmaksi mun tulee tasa-arvo, että tämmöinen palveluhan maksaa. Kyllä. Ja siinä niin mun mielestä pitäisi olla jotenkin sellainen, että jos olla sellainen ammattiryhmä, joka sitten tulisi niin kuin samalla tavalla kuin avustaja. Niin kuin, että sen palkan maksaa joku muu taho. Tästä me viime tiistaina just keskusteltiin ja se tuli esiin aika nopeasti se, että yhtä lailla se tuli vähän myöhemmin. Niin tässä puhuttiin tästä ratsastusterapiasta, taideterapiasta, kirjallisuusterapiasta ja muista erilaisista kuntoutusmuodoista, mitkä vaikka esimerkiksi vammaispalvelun alla on sitten esimerkiksi niin kuin yhteiskunnan osaksi ainakin niin kuin korvaamia. Niin siitä näkökulmasta katsottuna tämän tyyppisen avustamisen, intiimin avustamisen, pitäisi niin kuin päästä siihen, saada se sama status. Eli siitä häviäisi se sellainen ajatus, että siinä tapahtuu jotain likaista tai jotain sellaista, joka ei edes kuulu sille vammaiselle, koska hänen seksuaalisuuttaan ei edes niin kuin välttämättä sanota ääneen olevan olemassa, vaan että siksi pitäisi se seksuaalikasvatuksesta lähteä, että se arkipäiväistetään se vammaisen seksuaalisuus niin yhtä isoksi osaksi sitä jokapäiväistä elämää kuin se nyt on niin sanotusti terveellä, jotka nyt omaa seksuaalisuuttaan sitten jollain lailla pitävät yllä tai harjoittavat. Ja siksi onkin niin, että se ei saisi tuoda mitään valtavia lisäkuluja, että koska eihän niin sanotusti terve ihminenkään joudu yleisesti ottaen maksamaan seksuaalisuutensa toteutumisesta, esimerkiksi harrastaessaan sooloseksiä. Mutta sitten jos on kysymys vakavasti liikuntarajoitteisesta ihmisestä, joka ei pysty edes sooloseksiä harrastamaan ilman apua, niin kyllä tämä on niinku aito. Tämä on aito asia ja mä vielä ehkä haluan tämän seksuaalienergian näkökulmasta tätä jankuttaa ja sanoa uudestaan, että kun sussa on se energia, joka ei pääse purkautumaan juoksemalla, uimalla tai aerobikissa tai muuta, niin on se nyt todella sääli, jos ei se pääse purkautumaan edes tätä kautta. Mutta mitä mieltä te olette tai haluatteko te tässä kohtaa ottaa kantaa, että mikä olisi teidän mielestä sellainen, tai onko se niin kuin mahdollista teidän näkökulmasta katsottuna, että sellainen intiimitilanteessa avustaminen millään lailla näyttäytyisi mahdollisena? Jos siinä on jotkut tietyt pelisäännöt tai se on jotenkin kahden keskinen kauppa tai kahden keskinen sovittu tilanne. No, ehdottomasti mielellään. Mulla on ollut useampi tämmöinen tilanne, jossa mä oon joutunut tätä ainetta asiakkaan kanssa keskustelemaan ja käymään erilaisia juttuja läpi. Mutta se vaatii sen koulutuksen. No millaisena sä oot kokenut ne tilanteet? Siis mä oon aina kokenut sen niin kuin luottamuksen osoituksena. Mutta kun mä oon keikka-avustajana, mä en pysty sopimaan mitään juttuja etukäteen. Ja tulee aivan niin kuin spontaanisti,
Että ihminen niin luonnollisesti rupeaa vähän flirttailemaan ja sitten rupeaa vähän kyselemään ja sitten sitä pysähtyy, että mitähän tässä pitäisi tehdä. Minkälaista koulutusta sä haluaisit? No niin, sitä, mitkä ne on ne apuvälineet, minkälaisia erilaisia on niin kuin miehille, naisille. Ja sehän on se kaikista vaikea, että on apuväline, että mä, ei se, että mä laitan sen siihen, mutta jos mä joudun pitää sitä, niin mun pitää kuitenkin katsoa, tai pitääkö sitä käyttää, mitä se tuo tullessaan. Mun se kaikista vaikea. Joo, ja tää on, niin, tää on just se, mikä... Niin, joo. Tämä on paljon just pohtinut sitä, että miten paljon se avustava ihminen on siinä läsnä. Että oletko se, niin kuin se mikrofonitelinen, joka pitää sitä apuvälinettä näin, ja sitten sä katot seinään ja lasket sekunteja ja mietit kauppalistaa. Vai oletko sä siinä, oletko sä siinä mukana? Ja sitten taas, jos sä olet siinä enemmän mukana, niin mitä sitten tapahtuu? Että meneekö se sitten niinku vinoon se työsuhde heti ja niinku se on, tää on niinku niin, tässä ollaan niinku niin herkällä alueella just se, että kun sitä sellaista koulutettua ammattilaista ei ole, niin sitten ne tulee niinku teidän eteen just niissä arkipäivän tilanteissa, että sitten se asiakas onkin sitä mieltä, että nythän tarvitsisi jotakin ja apuvälinekoulutusta voidaan kyllä järjestää. Se ei ole ongelma ja jokainen teistä voi käydä vaikka seksikaupassa itse niitä ihmettelemässä. Niitä laitteita ja välineitä, niitähän on siellä hyllykaupalla. Niin kuin, että me puhuttiin tuossa Ninan kanssa ennen tätä tämän päivän sessioon, kun aloiteltiin, että otetaanko me sitä apuvälineasiaa, kuinka tarkkaan tässä esille, ja mä oon sitä mieltä, että mä en rupea teille nyt pitämään sitä apuvälineen esitelmää, koska niin kun siinä menisi 3 tuntia ja sekään ei riittäisi. Ja sitten se, että kun se on sitten taas jokaisesta siitä ihmisestä kiinni, että mitä se tarvitsee. Tarviiko se tekovakinan, tarviiko se peniskrenkaan, tarviiko se dildon, tarviiko se anustapin, tarviiko se mitkä ja nämä ja nuo, tykkääkö se nahkasta vai pitsistä vai käsiraudoista vai mitä se haluaa, haluatko se piiskausta vai mitä se haluaa. Että sehän on niinku sit jokaisesta ihmisestä niinku itsestä kiinni. Et en mä voi ruveta tässä nyt kertoa teille, että vaikeavammaisten ihmisten seksuaalisuus toteutetaan näillä välineillä. Ei. Koska niinku, jos te ajattelette, että millaista seksiä te harrastatte ja mistä kukakin teistä tykkää, niin se on, te olette varmaan aika erilaisia kaikki, mä voisin kuvitella. Että niinku, se pitää sitten, niin. Mutta just se, että jos asiakas kysyy tai on sitä mieltä, että hän haluaa tietää apuvälineistä, niin sitten pannaan se siihen mopedin kyytiin ja pipopaa ja kengät jalkaan ja sitten lähdetään sinne seksikauppaan yhdessä ihmettelemään. Siellähän on todella ammattitaitoisia myyjiä, ne osaa neuvoa, ne tietää hirvittävän hyvin kaikesta niistä heidän tuotteista ja näin. Tai esimerkiksi Amualle on välineitä, joita on myynnissä myös apteekeissa. Eli ei välttämättä tarvitse sinne Sinsitiin tai Keltaiseen ruusuasti keskustaan lähteä, vaan me voimme siihen talon nurkalla olevaan apteekkiin ja kysyä sieltä, että olisiko teille jotakin helpotusta. On olemassa lämmittäviä, kiihottavia voiteita ja kaikkea. Siis niinku. Ja sitten voi käyttää mielikutsusta. Ja mä ymmärrän sen hämmennyksen, mikä tämän aiheen ja tämän asian ympärillä ja keskellä on, koska mä voin sanoa omasta puolestani, että ilman tätä vuoden kestänyttä, joka nyt on aika lyhyt koulutus, että mä itse siis opiskelen sitten psykoterapiakoulutukselle lisäopintoja ja psykkaa tuolla yliopistossa tämän niin kuin ohessa ja se jatkuu monta vuotta vielä, mutta tämä seksuaalikasvatuksen opinnot, niin ilman näitä opintoja mä olisin ollut, tai sanotaan näin, että mä olisin todellakin ollut siis kuunteluoppilaana vielä viime vuosi keväänä, että tietyllä tavalla taas palataan siihen seksuaalikasvatukseen, että mä ymmärrän, että jos kylmiltään nyt pitää lähteä Keltaiseen ruusuun niin kuin katsomaan niin kuin erilaisia apuvälineitä, jos ei ole koskaan elämässään sellaisessa paikassa käynyt, ei kaikki ole käynyt siis erotiikkaliikkeissä tai seksikaupoissa. Ja kun me esimerkiksi ollaan niin kuin koulutuksemme puolesta käyty,
niin meistä tusinasta, joita meitä nyt sitten valmistuu ensi viikolla, niin noin puolet oli sellaisia, jotka ei ollut koskaan elämässä käynyt edes, siis aikuisia ihmisiä. Osa heteroita, osa homoseksuaaleja, osa aseksuaaleja ja osa jotain muuta, mutta siis niin kuin siihen tusinaan mahtuu erilaisia ihmisiä, liikuntarajoitteisia, liikkuvia ja niin päin pois. Niin ehkä siitä se voi tulla myös teidän puolelta se toive, että teillä on nyt siis esimerkiksi tämän tapaamisen perusteella tieto, että tällaista seksuaalikasvatusta esimerkiksi teidän ammattikunnalle on saatavissa. Ei muuta kuin siis otatte yhteyttä Railaan tai minuun tai meihin molempiin ja me ehdottomasti voidaan niin kädestä pitäen yksilöllisesti niin kuin hyvin niin kuin tarkkaa jonkun tietyn alueen tietoa tästä aiheesta niin kuin sit perehtyy niin kuin tarkemmin, mutta tämä ilta on tietenkin tällainen vähän yleisempi. Mutta mä vielä kysyisin, että mitä teissä niin kuin se lähtökohtaisesti herättää tämä ylipäätään tämä ajatus tästä avustamisesta intiimeissä tilanteissa? Onko se ainoastaan niin kuin ristiriitainen ja hämmentävä ja outo vai onko se, näettekö te jonkun mahdollisuuden sellaiseen? Tai voisitko kuvitella erikoistuvanne sellaiseen avustamiseen? Tai niin, sulla se, mikä mä nauran, niin anteeksi sun työluvun aikana, että kyllähän monet ajattelee kaupallista ja seksin aikana joka tapauksessa. Joo, kyllä. Mutta se, että niin kun lähinnä kai mä ajattelin, että kouluttava henkilökunta, niin sehän on koulutettavissa ammattilaisiksi. Että tavallaan sitten se, että ne herkät tunteethan on aina niin kuin asiakkaalle jotenkin, että se mikä mua siinä niin kuin mietityttää on se, että tunteita herää vaan, saattaa herätä tunteita, se vaikka todennäköistä kaupallista, että silti totta kai siinä herää tunteita, mitä sitten. Niin ajattelet sä sitä, että sit jos tietyllä tavalla niin kuin jos tapahtuu rakastumista, ihastumista, joo. Niin. Mutta jos nyt ihan puhutaan asioista oikeilla nimillä, niin sanottu työpaikkaromanssi lähtee yksipuolisesti liikkeelle. Niin. Tai niinku, joo, siinähän niinku ne riskithän on aina, että kun astuu ovesta ulos ja sit varsinkin jos ei pysty astumaan ovesta ulos, niin mä ymmärrän, se on ihan aito pohdinnan aihe, koska niin, siinä on hyväksikäyttöä mahdollisuuksia, että jos toisen tunteet on hyvin herkät ja toisen tunteet ei, just niin on siinä mahdollisuus sitten jonkun suhteen. Tietenkin on aina ammattietiikka, mutta jotenkin et ne pitää vaan pohtia, mutta tosi tarkasti niin auki, niin kuin, jos me ollaan rakentamassa esimerkiksi uutta ammattietiikkaa Ja sitten mun mielestä tässä mennään taas siihen niin kuin kaiken alkulähteelle, että asioistahan pitää puhua, pitää keskustella. Jos siinä on kaksi ihmistä, niin molempien pitää olla molempien pitää tietää, mitä tehdään, missä mennään, mikä on turvasana, missä kohtaa vedetään seis ja niin kuin ylipäätään niin kuin kaikissa sellaisissa. Ja just se, että ymmärrän hyvin sen, että se tulee teille niin kuin keikka-avustajana just niin kuin yllättäen kesken sen arkisen työpäivän ne asiat esiin ja sitten ei välttämättä aina sit niinku oo etukäteen keskusteltu asiasta, kun taas mä esimerkiksi yritän mun vakitoisten avustajien kanssa aina keskustella asiasta jo hyvissä ajoin, ennen kuin se tilanne on siinä meidän niinku edessä, jotta sitten molemmat osataan niinku suhtautua siihen ja sitten kun tilanteessa on vielä kenties mun kumppani tai muita ihmisiä, niin sit niinku, et kaikki tietää mitä tehdään ja kuka tekee ja mitä tapahtuu seuraavaksi. Että vähän niin kuin käsikirjoittaa sitä valmiiksi sitä asiaa niin kuin ihan silleen. Ja just se, että asiasta ylipäätään niin kuin puhutaan. Että niin kyllä toi kuulostaa taas tai tulee lähelle sitä seksuaalioikeuksien toteutumista. Että jos mä luulen, että mitä enemmän niin kuin käy sitä dialogia vähän tolleen niin kuin paperinmakuisesti etukäteen, niin silloin varmaan niin kuin ainakin mahdollisuus sille väärinymmärrykselle ja jopa sellaisille turhille tunteille, jota voi niin kuin lähteä liikkeelle. Että se niin kuin tietyllä tavalla, vähän, että jos ei-vammainen ihminen harrastaa sooloseksiä, niin se ei siinä sitten niin kuin kuitenkaan rakastu niin kuin johonkin apuvälineeseen. Tai voi olla, että rakastuu, mutta tai ihastuu. Ja tuohan näitä tämmöisiä esinefetissejäkin niin kuin, ja ihan ihmiset on mennyt Hesarin mukaan naimisiinkin Eiffeltornin kanssa ja muuta. Mutta jos nyt ei niin kuin oteta tällaisia marginaali-ilmiöitä, niin varmaan sillä just sillä avoimella dialogilla ja semmoisella niin kuin sen tabujen murtamisella ja
Ja jotenkin sen asian niin kuin hyvällä tavalla arkipäiväistämisellä, niin se saattaisi niin kuin voida olla mahdollista tapahtua ilman, niin kuin, varmasti silti niin kuin nousee tunteita, jotka voi olla hämmentäviä ja voi vähän sekoittaa pakkaa. Se on varmaan ihan senhän riskin sitten, niin en tiedä, se on tässä se vaikein asia varmasti. Mä tulen sään mieleen, että avustajillahan voisi olla tietenkin työnohjaus, sehän helpottaisi. Joo. Ja voisiko asiakkaat olla joku neuvonta puhelin tai joku muoto sitten, että hei nyt mä olin, että olikin mulle näin hämmentävä, että mä olin tätä suunnitelma. Joo, ja itse asiassa niin kuin vammaisille onkin, siis koska Sexpon alla esimerkiksi neuvontapuhelin toimii niin kuin maksuttamana kaikissa tämän tyyppisissä, että kuka tahansa voi soittaa, mutta se on totta, että avustajille työnohjaus tähän, se helpottaa sitä tilannetta aivan valtavasti. Ja täytyy toivoa, että se mikä nyt tuntuu nyt ihan utopistiselta, että sellainen joskus toteutuisi, niin sehän olisi aivan niin kuin se, tässä alussa todettiin, että 60-luvulla kun syntyi vammaiseksi, Suomeen ei ollut edes ollenkaan varmaa, saako elää ja onko oikeus elää. Ja nyt se on itsestäänselvä oikeus. Niin josko sitten parinkymmenen vuoden sisällä nämä seksuaalioikeudet olisi niin itsestäänselviä, että sitä ei enää niin kuin kauheasti edes ihmeteltäisi. Se mikä on ihmiselle seksuaalihäiritä, on toiselle olla vitsiä vaan. On kaikille tuttu tukala hetki, joka mykistää. Ei koskaan ole liian myöhäistä yrittää saada sanottua, että koki tilanteen seksuaaliseksi häirinnäksi. Voidaan jälleen palata niin kuin siihen keskusteluun ja puhumiseen ja niiden asioiden niin kuin julkituomiseen, että niin kuin niissä tilanteissa oltaisiin samaa mieltä siitä, että missä se menee se raja ja mikä on niin kuin oikein tässä tilanteessa ja mitä voi tehdä ja mitä taas ei voi tehdä ja missä mennään niin kuin väärään suuntaan. Sen tunnistaminenhan on tietysti siis seksuaalisen häirinnän ja hyväksikäytön tunnistaminen saattaa olla tosi hankalaa. Ja just nämä mahdolliset työnohjaus versus joku neuvolapuhelin ja muu, niin voisi olla just yksi mahdollisuus siihen, että olisi semmoinen väylä, mistä voisi sitten mennä kysymään, että onko tämä nyt, että nyt musta tuntuu, että tässä on jotain mätää tässä tilanteessa, että tämä ei tunnu nyt minusta hyvältä. Niin sitten voisi pohtia jonkun kanssa niitä asioita. Se on. Joo, ja eikä sitä pelkoa tai sitä mahdollisuutta seksuaaliselle häirinnälle, ja sit todennäköisesti myös se on suurin este ja pelko koko tämän intiimitilanteessa avustamisen edessä, koska kaikki on varmaan joskus nähnyt jonkun lehtiuutisen, jossa on niinku tuotu ilmi, että jonkun näköisessä tilanteessa vammainen tai kehitysvammainen ihminen on joutunut, koska ei ole pystynyt itse estämään tai tuomaan ilmi, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä, ihan samalla tavalla kuin ei-vammainen ihminen on joutunut seksuaalisen häirinnän kohteeksi. Mutta vammaisen ihmisen kohdalla se tietenkin niin kuin se mahdollisuus on, se on reilu sanoa ääneen, että se on todella paljon suurempi, ja eihän kaikki henkilökohtaiset avustajat tai kaikki avustajat käy läpi jotain sellaista syyniä, niin kuin ei missään ammatissa ole mitään niin kuin aukottomia. Ei jokainen poliisi ole niin kuin lain oikealla puolella ja niin päin pois. Tämä on varmasti se niin kuin tämän dialogin puuttumisen ja mahdollisesti niin kuin avustettavan, ehkä vääränlaisten tunteiden heräämisen niin kuin pelon lisäksi ehdottomasti se aito ja suurin pelko, että siinä tapahtuu seksuaalista häirintää. Ja miten voi olla jotenkin niin kuin aukoton avustaminen intiimitilanteissa, että se olisi aukoton se, että sellaista mahdollisuutta ei pääsisi syntymään. Ja kyllä mä ainakin huomaan, että mä mietin niin kuin tätä, että jos vaikka on esimerkiksi, niin kuin, että ei pysty tuottaa välttämättä puhetta ihan täysin ja kuitenkin pystyy tuomaan jotenkin ilmikuvien tai jonkun avulla, että nyt haluaa sitä avustusta. Ja, koska ihmisistähän sitten kuitenkin on kysymys, että meitähän nyt on sitten niin kuin niin, ja sitten se voi keikauttaa myös ympäri, että sehän voi tapahtua myös toisinpäin. Mm. Se voikin olla se avustaja, joka kokee olonsa tukalaksi ja epämiellyttäväksi siinä tilanteessa. Että se ei olekaan se vammainen ihminen, jota käytetään hyväksi, vaan se onkin se avustaja.
Se voi ihan hyvin olla niinkin. Koska siinä on taas niinku... Mm. No jos siinä on kaksi ihmistä, niin sit, siinä on, sit siinä on kaksi ihmistä ja se on joko tai. Et niinku... Tuleeko teillä tässä kohtaa mitään ajatuksia? Mulla itselläni on aika paljon tullut tuollaisia tilanteita vastaan, mitä me tässä nyt on 3,5 vuotta tehnyt. Mm. Mä aloitin, niin mä olin aika nuori ja se aluksi meni tosi hämillä. Ja kun tuli ehkä tämä ehdotuksia, kysyttiin mitä milloinkin, mutta jossain vaiheessa ehkä mä pyrin kanssa just tavallaan tuon tabujen rikkomiseen. Mm. Että vaikka tuntuu, että sitä on ehkä oman seksuaalisuutensa kanssa jotenkin kyllä sen verran kompleksinen. Ylipäätäiseksi, ettei ehkä vielä kykene niin kuin, ehkä auttamaan siinä tilanteessa niin kuin fyysisesti, mutta tavallaan mä haluaisin tehdä selväksi sen, että voidaan puhua asioista. Joo. Ja sitten aika monen kanssa ollaan puhuttu sitä aika paljonkin. Mm. Ja jotenkin, että se on tuntunut aika tärkeää, että on voinut olla, koska on ollut tämmöisiä tapauksia, missä joku on sanonut, että jos hän on yrittänyt aikaisemmin puhua kyseisestä asiasta, se on jotenkin ollut tosi ällöttävää. Sitten vaikka, tai jotenkin vastenmielistä sitten avustajasta, ettei ole halunnut kuulla sellaisia juttuja. Jotenkin sen mä haluaisin niinku rikkoa siinä, että tavallaan siitä asiasta ei tarvitse, milloin ei tietenkään tuntee mitään häpeää, että on ihmisiä tarpeita ja että miten paljon se painaa, että niitä ei pääse toteuttamaan, että edes tavallaan verbaalisesti voi päästä jakamaan sitä ja sit, niin. Ja aika paljon mietittiin sitten kanssa keinoja ja tavallaan jotain, ehkä tarinoiden kautta sun muita saatiin kirjoittaa yhdessä jotain tällaista, että mä koen, että niissä hetkissä oli ehkä se, mitä itse pystyi antamaan. Ja mä toivon, että jonain päivänä saisi ehkä itsensä kanssa semmoisessa pisteessä, että pystyisi ehkä myös tekemään vielä jotain enemmänkin. Toi kuulostaa kyllä todella, todella tuollaiselta voimaannuttavalta avustettavan näkökulmasta, että on saanut ton tyyppistä niinku emotionaalisesti ainakin tullut kohdata tuon asian kanssa. Siellähän oli siellä Assistetti-infon kyselyssä esimerkiksi tämmöinen avoin vastaus, missä yksi otti esiin, että oli yrittänyt tuoda siis seksuaaliterapeutille, joka kuitenkin on siis koulutettu ihminen ja erikoistunut vielä sitten niinku tällaiseen niinku ehkä niinku on niinku tän että jos seksuaalikasvattaminen on sitä niinku ruohoa kaikkialla, niin sitten sieltä kasvaa seksuaaliterapeutin puu ja seksuaalineuvojan pensas, niin pitäisi olla tietyllä tavalla ymmärrys, hyvinkin syvä ymmärrys ihmisen seksuaalisuudesta, niin oli miten se oli, että hän oli niinku tietyllä tavalla kategorisesti kieltäytynyt, kun hän oli halunnut puhua niinku mahdollisesti, että onko hän biseksuaalisista tai vammainen ja ylipäätään keskustella siitä omasta seksuaalisuudestaan, ja se oli ammatti-ihminen, joka siinä oli vastassa. Niin miten se... Se oli torpattu niinku ihan täysin, niinku, että ei. Et niinku, et selvästi ei voi olla ja siitä ei voi puhua. Ja se oli niinku, täysin niinku, dumpattu sen lattialistan alle niinku, se koko ihminen siinä tilanteessa, koska sehän oli se, mistä hän olisi halunnut puhua ja mihin hän olisi kenties halunnut löytää tämän terapeutin kanssa vastauksen. Niin sitten se oli niinku täysin niinku pois pyyhitty se asia. Ja tuossa kyselyssähän tuli esille paljon just sitäkin. Siellä oli kysymys, jossa kysyttiin, että kuinka moni on jutellut avustajansa kanssa näistä asioista. Ja sitten siellä kysyttiin, että kuinka moni on keskustellut jonkun muun ihmisen kuin oman avustajansa kanssa näistä asioista. Ja se meni aika lailla jakaantui se porukka, että osa oli keskustellut avustajan kanssa ja oli hyviä kokemuksia ja sitten se oli semmoinen, että oliko suhde muuttunut parempaan suuntaan tai huonompaan suuntaan ja näin, mutta sitten siellä oli niitä sellaisia kommentteja, joissa oli just näitä, että kun kerran erehdyin keskustelemaan tästä asiasta, niin nyt minusta avustamistilanteessa tuntuu siltä, että se avustaja koko ajan kuvittelee, että mä haluan siltä jotain seksiä tai jotain. Ja se on mennyt niinku semmoiseksi epämukavaksi se tilanne. Et niistä jokapäiväisistä avustamistilanteista on tullut tämän vammaisen ihmisen mielestä niinku epämukavia sen takia, kun niinku se on, että hän on niinku, ei musta maalannut, mutta hän on niinku jotenkin pilannut omat kasvonsa sen avustajan silmissä sillä, että hän oli ottanut tällaisen aiheen esiin, joka kuitenkin oli sitten hänelle ollut tärkeä asia ja hän olisi halunnut siitä sen avustajan kanssa keskustella. Ja sitten se on jotenkin kurjaa, että ja aika raukasti vieläkin näyttää olevan sitä, että edelleen meillä itse vaikeavammaisilla ihmisillä on se tabu olemassa ja se, että näistä asioista ei voi ylipäätään puhua. Ja sitten siellä on myös sellaisia kommentteja tuolla avaimisvastauksessa, että ikinä koskaan en voisi kuvitellakaan käyttäväni omaa avustajaa näissä tilanteissa.
että se on jotenkin täysin sen asiakkaan mielestä täysin pois pyhitty se ajatus, että se avustaja, joka häntä auttaa pukeutumisessa ja peseytymisessä ja kaupassa käynnissä ja siivoamisessa, niin ei todellakaan voi olla se ihminen, joka auttaisi häntä sitten näissä intiimeissä asioissa. Että se menee aika niinku raakasti kahtia tai silleen, niin kuin toiset on sitä mieltä, että se on ok, että se on se oma avustaja, joka on siinä joka päivä läsnä, ja toiset sitten taas haluaisi, että olisi joku täysin irrallinen tai ulkopuolinen ihminen, joka sitten tosiaan tulisi sieltä jostain ammattiopistosta tai mistä nyt sitä tulisikaan ja tekemään niin kuin nämä asiat ja sitten menisi pois tai laitettaisiin sinne kaappiin takaisin ja sitten taas otettaisiin siinä vaiheessa, kun se tarve tulee esiin, niin taas uudelleen käyttöön. Mutta niin kuin, että se on ollut tosi mielenkiintoista niin kuin tehdä nyt niin kuin analysoida niitä vastauksia ja löytää niitä. Ja sitten just tämä seksuaalinen häirintä on yksi asia, joka pohdituttaa paljon just, että missä se menee se raja, koska sitä ei voi oikein kukaan pysty, jos ei siinä ole niin kuin mitään lainvastaista siinä tilanteessa, että sitä voi, niin kuin, en voi sillä tavalla kriminalisoida, niin se on mun mielestä todella, todella herkillä alueella ollaan sitten siinä tilanteessa. Eikö seksuaalioikeudet sanana sisällä luokitukseen? Onko jokin tietty asia sallittua vai hävettävää? Itse puhun pikemminkin seksuaalisuudesta, jolloin se antaa vapauden määritellä, mitä seksuaalisuus on itsessään. Riisunko vaikka ihmisen katseellani alasti, vaikka katsottavallaan vaatteet päällä, avustaja ei voi olla tunteetonta paperia, vaan pystyäkseen avustamaan seksissä täytyy kokea se, että pystyy helposti avustamaan joka tapauksessa. Halo! Ihmisen iho ja aavistus rakkaudessa ja avustajan ja vammaisen välillä. Ihastumista saa, tai näyttävästi voi näkyä. Avustaja tai vammainen voi joutua repäisemään irti työsopimuksensa. Tai rakkaus alkaa roijuamaan avustajan ja vammaisen välillä. Niin kuin Raila sanoi hienosti tosi aiemmin näistä jokaisen erilaisista mieltymyksistä, että ne ei ole mitään sellaisia, että kaikilla vammaisilla on tasan tarkkaan samanlaiset mieltymykset ja kaikilla ei-vammaisilla on samanlaiset mieltymykset, niin samalla varmasti toi, mistä sä äsken puhuit ennen Sarin runoa, että kun seksuaalisuus toteutuu meillä ihmisillä eri lailla, niin myös tässä avoimuuskyselyssä tuli niin selkeästi se ero, että toisilla on jonkunnäköinen suorempi yhteys omaan seksuaalisuutensa ja sen toteuttamiseen ja pitää sitä jotenkin paljon semmoisen niin kuin suoraviivaisempana ja sellaisena niin kuin aitona oikeutena, joka kuuluu itselle. Ja sitten oli selkeästi se toinen ryhmä, joka on jotenkin sen semmoisen häpeän verhon takana ja on ehkä koko elämänsä ajan niin kuin on annettu sellaista palautetta, että tämä asia ei kuulu sinulle. Ja siksikin se avustajan rooli on niin hienotunteinen ja vaatii varmasti niin kuin poikkeuksellisen selkeän sopimuksen sen työnantajan ja avustajan välillä, että mitä se mahdollinen avustaminen pitää sisällään. Että se ei jäisi semmoiseksi joksikin, pitää alkaa lukea eleistä ja ilmeistä ja toki varmaan se sitten siihenkin voi parhaimmillaan mennä, että se toimii jotenkin silleen hienovaraisesti, eikä tarvita niitä sanoja sitten pidemmän päälle, mutta kyllä se varmasti niinku lähtee siitä, että se täytyy olla hyvin selkeästi auki. Niin. No mitä se avustettu seksi sitten on? Onko sillä avustajalla tavallaan niin kuin oikeus kieltäytyä kuitenkin siinä tilanteessa niin kuin tavallaan auttamasta tai silleen, että jos, niin kuin, että jos pitäisikin niin kuin vaikka avustaa sinne niin tavallaan sen soloseksin aikana, niin mitä jos se avustettava kokee tai niin kuin laskee sen tavallaan niin kuin kuitenkin
itsekin, että on tavallaan harrastanut siinä seksiä, koska siis seksiähän, tai siis seksiähän on monenlaista, että se ei ole aina sitä yhdyntää tai vastaavaa. Että oli sitten vaikka niin kuin homo tai eteen, niin siihen saattaa kuulua tällaista niin kuin toisenlaista seksiä. Niin mun mielestä taas he, myös ne mun hallikysymykset tavallaan kovasti esille, että mitä jos laskee se vaikka pettämiseksi, että oma kumppania siinä, että auttaa sitä asiakasta. Niin on tavallaan sillä avustajalla sitten oikeus niin kuin sanoa, että hei, että mä en koe, että on niin kuin, että mä pystyn sua auttamaan tässä, niin mitä siinä tilanteessa sitten? Joo. Tota, mä oon naimisissa ja mä oon puolison kanssa puhunut tästä aiheesta tälle pala kerrallaan. Että sopivilla annoksilla. Hän on alkanut jo silleen vähän hyväksyä, että tämmönenkin on mahdollista. Niin. Joo, no tää on just se, että kun tässä kohtaa ollaan sillä harmaalla alueella, ja osaltaan sen takia, että avustajan työnkuvaahan ei ole missään määritelty. Sä et voi internetistä löytää sellaista listaa, että henkilökohtaisen tai keikka-avustajan työtehtävät ovat nämä. Vaan jokainen työnantaja määrittelee ne itse. Ja sitten taas, no, pakko vetää nyt taas henkilökohtainen mielipide, koska muiden puolesta en voi vastata, niin vastaan omasta puolestani, että mä en koskaan halua teettää mun avustajilla mitään sellaista, mikä ei ole heistä ok. Heidän ei tarvitse tehdä mitään laitonta. Heidän ei tarvitse tehdä mitään mun puolesta. Siis mä haluaisin henkilökohtaisesti hypätä bensiylpyyn. Mutta mä en voi sitä tehdä, koska mä tulisin tuhantena murusena sieltä köyden päästä alas, koska mun luusto on niin heikko, että mä menisin säpäliksi. Mutta mä en laita mun avustajaa hyppäämään mun puolesta, koska eihän se tunnu musta mitään. Joo, okei? Okay? No, tää oli vain siis yksi esimerkki. Et mä en halua teettää mun avustajilla mitään sellaista, mikä on heistä niin epämiellyttävää. Ja mulla on ollut sellaisia tilanteita, jolloin mun avustaja on sanonut, että seis, tässä menee raja, tämän pidemmälle hän ei voi olla tässä tilanteessa mukaan. Että hän voi antaa sen välineen, hän voi laittaa sen oikeaan paikkaan, hän voi auttaa mut sääntöjä mun kumppanin kanssa määrättyihin asentoihin ja tehdä niitä määrättyjä etukäteen sovittuja juttuja. Ja sitten hän poistuu siitä huomasta. Tai sitten hän kääntyy selin ja odottaa ja sitten tekee taas sen seuraavan työtehtävän, mikä siihen tilanteeseen seuraavaksi kuuluu. Mutta niistä on sovittu etukäteen. Ja mä en koskaan, mulla menisi itsellä fiilis. Jos sä sanoisit mulle, että sä et halua auttaa mua tässä, sä et halua olla tässä, sä et halua tehdä tätä. Mä oon palvelutalossa asuessani ollut myös niissä tilanteissa. Että siellähän on hirveän tarkat rajat, että ketä autetaan ja kuinka pitkälle. Ja sitten katsotaan kelloa, että alakerrassa alkaa iltapala. Että joko se sun orgasmi on kohta valmis, että tässä on niinku muutkin muitakin asiakkaita tuolla jonossa ja niitä pitäisi panna nukkumaan ja kaikkea. Niin kyllähän siinä niinku fiilis menee. Ja siinä vaiheessa voisit sanoa sille avustajalle, että joo, että voit poistua, kiitos näkemiin ja kokeillaan sitten jotain toista. Toisella kertaa tai jonkun toisen ihmisen kanssa. Eihän niin. Mutta siis, mä otin sulle neuvon, että sun ei tarvitse tehdä mitään sellaista, mitä sä et halua tehdä. Joo. Ja sitten se, että sun pitää sen työnantajan kanssa keskustella asiasta. Näin, niin mä tekin. Ja vetää, koska tota... Koska parhaimmillaan se on sitä, että on ne yhteiset pelisäännöt ja ne jutut on yhdessä sovittu ja sitten vähän niin kuin kumpikin on tyytyväinen niin kuin siihen lopputulemaan. Että sitten kun sä oot avustajana onnellinen siitä, että se työnantaja on seksuaalisesti tyydytetty niin kuin osiltaan siitä osin, että sä oot ollut siinä auttamassa ja sitten taas mä oon siinä hyvin tyytyväinen siitä, että mulla on semmoinen avustaja, joka on suostunut tekemään ne asiat, mitä mä siinä tilanteessa tarvitsen. Näkyyhän se, että olisi paljon helpompi puhua, jos tässä voisi ottaa ihan esimerkkejä.
sitten kun minä tarvitsen sitä ja sinun käsi tänne ja sinun tuonne kumppanilta tuohon ja sitten niin sit se vähän helpoin puhua niistä asioista, kun voisi puhua sille konkreettinen. Mietin, kun aika harvoinhan tässä elämässä pystyy harrastamaan ihan spontaania seksiä viharaimista, niin olisiko se mahdotonta sellainen, että olisi tällaista erityisavustaja. Että se tamo vaan organisoisi. Meillä on aika paljon muuta kuin Suomessa koulutettuja seksuaalineuvoja ja seksuaalikasvattajia, joilla on jo aika laaja tavallaan ammatillinen ymmärrys. Ja. Ja koko ajan koulutetaan lisää seksuokoulutta ja väestöliittoisen koulutta. Olisiko se sitten mahdotonta luoda sellainen verkosto tai työntekijöitä, jotka erikoistuisi seksiavustamiseen? Siinä joku... Ei varmaan olekaan mahdotonta. Mä luulen, että siinä on kyse paljon just siitä tiedosta ja sen niin kuin levittämisestä. Monihan mennessä esimerkiksi joihin koulutuksiin ei oikeastaan edes tarkasti tiedä, mitä kaikkea se koulutus tuo. Saattaa tietää pääpiirteittäin ja opintopisteiden määrät ja sellaiset niin kuin pääotsikot, 20 pääotsikkoa, että näitä asioita käsitellään. Että ne voi tullakin niin kuin itse asiassa vähän silleen puun takaa monelle, että tällaisiakin erikoistumisen aloja voisi olla. Ja mitä tietenkään ei kukaan hänestä myöskään niin kuin henkilökohtaisesti avustaa esimerkiksi niin kuin tai jotain porukkaa innostumaan, kouluttautumaan tähän ja sitten että jopa en tiedä sitten niin kuin näkyykö se sitten jossain palkassa vai mitä, mutta että toi on mun mielestä todella hyvä, mä luulen, että kun täällä on tää keskustelu tietyllä tavalla aivan lasten mielestä, niin tää on nyt tämmöistä aivan hapuilevaa, aloittelevaa, niin kuin että nyt näistä asioista aletaan puhua ja tää on siis tietysti on kyselyä, niin ymmärtääkseni ensimmäisiä laatua. Eli tehän olette tässä nyt ihan tämmöisen niin kuin tietyllä tavalla uuden ja hienon äärellä. Siis niin kuin, että teille ei ole hirveästi tuolla ihmisiä, kenen kanssa voitte alkaa karulle juttelemaan tässä asiassa, mitä tässä lähdette. Tässä asiassa tiedetään tosi vähän. Ja moni ei ole tullut edes ajatelleeksi ikinä, että mitään tämmöistä tarvetta kenellään edes olisi tällaiseen niin kuin intiivien avustamiseen. Ja jostakin se sitten lähtee. Ja se sitten ihan sama, että on se nyt sitten ollut niin kuin työväenliikkeen synty tai ideenliikkeen synty tai mikä tahansa, mikä mistäkin kehlujennistä tai ympäristörikoksien niin huomaamisesta tai muusta on sitten niin lähtenyt liikkeelle. Et pieni porukka, mä voin itse kertoa esimerkiksi, mä olen perustamassa ideenliikestä 80-luvulla siellä autotaipaleella tuolla koskeenlaisessa puutalossa, muun muassa Könkkylä Kalle ja ketä siellä todistit paloja ja muita. Aika meitä ei ollut vähemmän kuin meitä tässä ja kaikki mitä siellä puhuttiin, se tuntui täysin utopistiselta. Ja me pidettiin anarkisteina, kun me jotain lehtisiä jaettiin jossain paikallisjunissa ja syljettiin päälle. Eli kaikkihan muutos lähtee yksilöistä ja pikkuhiljaa se, mikä silloin tuntui, mikä silloin oli anarkismia, on nyt kokoomuksen puolueohjelmassa. Eli niin kuin se, sillä lailla haluaisin niin kuin lohdun sanana sanoa, että hyvinkin sellaiset niin kuin pöyristyttävät tai kummalliset tai oudot asiat saattaa niin kuin olla, ja toivottavasti onkin parikymmenen vuoden päästä. Ihan, että on sitten oma ammattikuntansa, ja sieltä voisit ihan katsoa, niin kun sä samat valkoavaat jonkun muun kohdan vammaispalvelun osa-aluetta, niin löytyisi tällainen. Ja sehän on totta, että meidän, jos varmaan kaikkienkin elämä on nykypäivänä aika semmoista aikataulutettua, niin voisin hyvin kyllä kuvitella, että kalenterissa ne tulisi perjantai-iltana tai iltapäivänä, että seksi jumppaa 2 tuntia Hilmisaarikadulla ja sitten tulisin vaikka tänne ja täällä olisi sitten joku meillä joku seksijumppaohjaaja, joka sitten opettaisi meitä itse tyydyttää ja mitä sitten tekemään tämä. Tai sitten, että hän tulisi meille kotiin ja sitten saataisiin toteuttaa mun kumppanin kanssa sellaisia asioita, mitä ei vastaan pystynyt tekemään, kun molemmat ollaan liikuntavammaisia, niin hyvinkin voisin kyllä kuvitella tämmöisen erikoistuneen avustajan palveluja käyttämään niin tulevaisuudessa jo. Mutta niin kuin aikaisemmin tuossa puhuttiin, niin vaan pitäisi keksiä se, että kuka sen maksaa, ettei siitä tuo asiakkaille hirveästi ylimääräisiä kuluja. Että onhan tässä kaupungissa nykyään niitä seksiammattilaisia, jotka ottavat vastaan myös vammaisia asiakkaita, mutta niillähän on aika suolassa kiinnat, että ei välttämättä ihan noilla eläkerahoilla kauhean monta kertaa vuodessa tai kuukaudessa pystyy Leidi Johannan palveluja ottaa vastaan. Että
Joo, mutta se on ihanaa, että siitä nyt voidaan tässä puhua ja viedä se kenties tämän huoneen ulkopuolelle ja ruveta pohtimaan ja pureksimaan sitä, jos joku joskus keksisi siihen ratkaisuun. Mä en tiedä, onko mä väärässä, kun mä sanon näin, että jollain lailla niin kuin sen lisäksi, että ns. Terveillä on niin kuin mahdollisuus fyysisesti toteuttaa itseään helpommin kuin vammaisilla. Jotenkin ajatellaan myös, että ns. Terveille jonkun tyyppiset asiat on luontevampia. Että on ihan luontevaa, kun Kirsi Salo kertoo niin kuin Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä siitä, että hän istuu alasti niin kuin 12 ihmisen kanssa huoneessa ja he katsovat toisiaan silmiin. Ja niin kuin he on tantraharjoituksia ja he sanovat ääneen erilaisia, minä rakastan minua ja minä rakastan kehoa. Ja se päätyy lopulta niin kuin vaikka minkä näköisiin niin seksuaalienergian niin virtaamiskokemuksiin. Niin se niin kuin on Helsingin Sanomien kuukausiliiteartikkelin tasoista tavaraa. Mutta sitten jotenkin niin kuin ajatellaan, että siinä on kyse vähän samantyyppisestä asiasta. Ainoa tietysti varmaan, että voi olla, että kurssit maksaa tosi paljon, en tiedä. Mutta et tietyllä tavalla siinä on kyse vähän saman, vähän, tai hyvinkin samanlaisesta asiasta. Mutta sitten kun tulee kyse vammaisista, niin sitten jotenkin siinä tulee se sellainen, sä sanoit hyvin, että olit ollut jossain kauheessa terveysmessuun, ja sitten joku oli tullut sanomaan, että no eihän me terveetkään saada seksiä, jolla halutaan. Luulette sitten, että meilläkin nyt sitten on ihan hirveän viimeinen koko ajan. Päinvastoin koko ajan, jompikumpi ei ikinä halua, koskaan halua samaan aikaan. Joka on ankeutta, niin tämä terveenkin seksielämä. Tarvitteko sitten nyt vielä jotain seksiäkin sitten, niin kuin vammaisen, kun käytte jo uimassa sentään. Ja niin, että minäkin käyn vaan uimassa ja se riittää mulle aivan hyvin, että en ole vuoteen saanut, enkä anna. Eli se ei jotenkin niin kuin riitä sitten kuitenkaan niin kuin perustelut sille, että koska meillä vai tai mulla olisi tällaista tai jollakulla muulla, niin mä voisin sitten sen niin kuin alle mennä jotenkin sillä lepäämään, että no ei sitten kellään muullakaan tarvitse olla, koska mulle riittää oikein mainiosti tämä kerran viides vuodessa. Ei se, siis seksuaalioikeudet on siinä vaaleanpunaisella paperilla ja ne on kaikilla erilaiset ja kyllä se täytyy sitten olla niin, että jos Laila haluaa niin kuin kerran viikossa ja minä kerran vuodessa, niin meillä on molemmilla niin oikeus tai kerran tunnissa, mutta niin edes oikein teoriassa niin edes ajatella sitä asiaa ja puhua sitä ääneen ja olla oma itsemme sen asian kanssa ilman sellaista häpeää jotain anteeksi pyytelyä, että kun mä nyt jo saan sen taksipalvelun, niin ei mun nyt pitää oikeastaan. Eihän se nyt voi mennä niin. Mutta yksi krooninen asia tässä on se, että kun jo pelkästään siitä, että on niin kuin, kun nämä avustaja-asiat oli pitkän aikaa niin kuin sille, että oli määrärahasidonnainen juttu, nykyään se on niin kuin lakisääteinen asia. Että kunnat myönsi avustajatunteja, jos oli rahaa ja niin edelleen. Niin 20 vuotta käytännössä yli pitkän matkaa väännettiin sitä, että tuleeko tästä asiasta lakisääteistä. Ja niin se on montaa vuotta vieläkään ollut. Mm-hmm. Että niin kuin, kyllä sitten oli tämä asia tai sitten tämä seksuaalinen avustaminen mm-hmm. tai mikä tahansa. Niin kyllä se aika surullista on, jos joka kerta tarvitaan se 20 vuotta, 30, mikä loppuu kesken. Aivan. Joo. Niin kuin, sitä tässä on monet kerrat miettinyt, että kyllä siinä monta sukupolvea ja monta naamaa välistä tarvitaan, jos tämä menee aina näin. Ja joku keksii aina joku paremman stadionin katon, joka pitää kuntoon, jotta sitten siellä VIP-katsomus voi niinku kuivana katsoa sen yhden matsin vuodessa. Mutta nämähän on arvovalintakysymyksiä ja silloin sen viime tiistaisen niinku tämän keskustelun jälkeen mietittiin just sitä, että haluaisi sen uuden eduskunnan kansanedustajan nähdä, joka sen lakialoitteen kanssa niin kuin sinne pönttöön nousee ja sanoo, että mulla on nyt täällä tällainen, tai kuntalaisaloitteen vaikka Helsingissä, että kun Raumalla meni just ilmaiset ehkäisypillerit kuntalaisaloitteena yhdellä nuijan kopautuksella ja hieno asia onkin. Ja onko kaksi muuta kuntaa Suomessa, jossa alle 25-vuotiaat saa ilmaisen ehkäisyn muutakin kuin sen kuukauden kaksi, niin, että jos niin kuin tämän tyyppinen menisi
että joku menisi tämän tyyppisen asian kanssa, siis kuka tahansahan voi esimerkiksi Helsingissä laittaa kuntalaisaloitteen saman tien, ne joudutaan kaikki käsittelemään läpi, ei se aina tarvitse mennä niin kuin ihan tuonne valtioneuvostotasolle, että mikäänhän ei ole mahdotonta niin kauan kuin se on todistettu mahdottomaksi. Että. Joo. Jos takerrut seksuaalisuudessa syyllisyyteen, ai häpeää, niin ne eivät auta sinua, vaan vie umpikujaan. Jos takerrut tyhjään palaan, joka asustaa sinussa, sun siunatko, älä rakasta itseäsi salaa, vaan tyhjätki kolottaa rakkaudella. Seksuaalisuus virtaa sinussa, halusit tai et. Mikä on kiellettyä yhdelle? Vala toisella naurinto. Mikä on hävettävää yhdellä? Vala toisella rakkauden täytettä. Seksuaalimuotojakin on äärettömästi. Joten annetaan niiden puhua, jotka haluaa julkisuuteen tulla tai on tulematta. Kiitos Sari ja kiitos teille, kun tulitte tänne. Ja meillä on tässä vielä aikaa. Kello näyttää vasta 7:30. Eli jos ja kun haluatte vielä jutella, sana on vapaa. Monta kertaa ne ajatukset tulee ja kysymykset sitten vähän silleen niin kuin sen virallisen ajan ulkopuolella. Eli tässä on mahdollisuus vielä käydä keskustelua, mutta meidän puolesta tosi paljon kiitoksia, että te olette täällä paikalla ja te olette tärkeän asian äärellä ja viekää terveisiä mukananne kentälle. Miten se on murapäin maailmaa sitten nämä asiat hoituukseen enemmän edistystä? No Itä-Euroopassa ei ainakaan ole, että siellähän nyt ei saa edes niinku toteuttaa seksuaalisuutta niin kuin muuta kuin heteroseksuaalisesti hyvin selkeästi monessa maassa. Niin kuin, no siis se, mehän saadaan lukea siitä päivittäin. Että siellä, onko koulutettua kai niin vammaispuolelle, kuinka auttaa sitä, missä se on? Missä on? Sä tiedät paremmin niistä maista. Niin, Keski-Euroopassa varmaan on. Joo. Hollanti, Saksa. Hollanti ainakin, joo. Niin. Briteissä, joo. Niin just, aivan. Muistatteko te mikä se nimi, onko se ihan siis, onko sillä joku ihan selkeä, onko se selkeä ylä, joku otsikko tai nimi? Eroaako se siitä niin kuin intiin? Mä en kanssa muista sitä nimikettä, mutta... Sen voisi itse asiassa ottaa selvää, mutta seuraava. Joo. Näkisit se yritysavustaja, että se olisi silloin niin kuin nimikkeenä niin kuin... Aivan. Se olisi ihan niin kuin... On muuten hyvä. Se olisi niin kuin henkilökohtainen avustaja sitten siihen henkilökohtaiseen erityisavustaja. Sanotaan, koska näitä avustattavia on monenlaisia erilaisia. Joo. Ja niin mäkin teen osalle ihmisistä semmoisia, että siitä ei pitäisi olla oikeuppisesti sairaanhoitajista asioita, ei pelkästään tästä seksuaalisuudesta, mutta muutenkin. Niin sitten nämä erityisavustajat, niin niillä olisi semmoinen onnesta keikkalaisia tai mitä hyvänsä. Niin niitä olisi niin kuin mahdollisuutta pyytää sieltä. Niillä olisi niin kuin tämä sitten niin kuin ja toi on hyvä ajatus siihen, joo. Niin kuin se, että niitä täytyy erikseen kysyä, vaikka se on ihmisen luokse, niin se on teidän kahden tai on siellä kolme tai kuinka monta se sitten on, niin niiden välinen juttuhan se on sitten, kun se on siellä ihmisellä kotona. Mä en ole noin nimikkeet ylipäätäänkin. Just tuossa taas viikolla kuulin, että yksi mun henkilökohtaisista avustajista oli ystävilleen kertonut, että mitä työtä hän tekee nykyään. Niin sit kun hän oli sanonut, että hän on henkilökohtainen avustaja, niin ne kaverit luuli, että se on joku niinku ministerin sihteeri tai siis tämmönen niinku assari. Eduskunta-avustaja. Niin, tai siis niinku ylipäätään niinku tämmönen toimistoassistentti. Että se niinku, jopa se niinku henkilökohtaisen avustajan nimike on vähän ehkä niinku väärä. Tai niinku, on niin. Eduskunnan tämmöinen. Niin, koska näin on. Kyllä. Niin.
Niin, tota, sitten se olisi se erityisavustaja, niin tulee se olisi parempi. Mut huvittavaa on se, että tavallisella kansanedustajalla voi olla 4 avustajaa tai 5 avustajaa. No voisiko ajatella, että tämmöisen erityisavustajien koulutus aloitettaisiin, että joku taho olisi kouluttaa erityisavustajia. Tässäkin nyt on monta ihmistä, jotka on aiheesta kohtuullisen kiinnostuneita, niin sitten vaan tässä on rahaa. Me ainakin voidaan viedä tätä viestiä sinne tahoon, joka meidät on kouluttanut ja yhtä lailla Väestöliittoon. Ja se on todellakin hyvä ajatus, koska se voisi olla, siihen ei tarvitse olla mikään niin kuin vuoden kahden mittainen koulutus. Ja mä luulen, että siihen riittäisi joku sellainen muutaman viikonlopun intensiivinen, saa ne tietyt niin kuin ne henkiset valmiudet ja sitten tietyt ihan siis konkreettiset ja sitten apuvälineet. Ja sitten mahdollisen niinku semmoisen alustavan työnohjauksen, tai saa sellaisen niinku ymmärryksen siitä, että mitä siinä sit voi tapahtua tai ei tapahtua. Ja esimerkiksi joku taho, mihin voisit, ketä voi lähestyä, että se työnohjaus olisi mahdollisuus saada. En tiedä, sit olisiko se maksullista. Mutta siis näin. Niin, tämän... Aluksi se olisi joku ryhmätyönohjaus. Joo, just niin. Kylläkin sieltä... Joo, joo, ja mä just mietin, että ollaan, kun nyt äkkiseltä en keksisi yhtään syytä, miksei joku Sexpo tai Väestöliitto innostuisi niin kuin tollaisesta aiheesta. Ja tämän Railan lopputyön kautta, koska tämähän on ihan niin kuin tietyllä tavalla, siis silleen uraa uurtava niin kuin tämä hänen lopputyönsä, että se tuo jo, että niilläkin tahoilla tämä on niin kuin erikoistietoa, että eihän tätä ole siis saatavilla niin kuin oikeastaan ollut tätä ennen hirveästi. Että todellakin. Alussa, mistä se voi lukea, mutta se on niin pitkään, että se on jossain. Se ei ole vielä ihan valmis. Me valmistutaan siis ensi viikon perjantai, lauantai on meidän siis niin kuin viimeinen tai valmistumisseminaari, tota, ja missä sit vielä käydään lopputyöt esitellään, mutta ne on siis kaikki niin kuin ennäs tehtyä, että tässä nyt, että Railalla on vähän sit sen takia just, koska on nämä molemmat, nämä viime tiistai ja tämän tiistain luento, niin ne kuuluu siihen. Eli nämä puretaan vielä siihen mukaan, koska näissä on sellaista tietoa sit ihan jo teidänkin kysymyksistä. Mutta siis assistentti-infohan saa käsinsä sen mun lopputyön ja he saavat sitten tehdä sillä, mitä haluat. Mutta se assistentti-infon kautta ehdottomasti. Niin, se on heille niinku tuotettu. Ja... Varmaan kesäkuusta eteenpäin se on siellä. Se on parikymmentä sivua, että se nyt ei ole mikään semmoinen tiiliskivi, että sen pystyy niinku sit ihan ottamaan haltuun aika hyvin. Ja siellä on kyllä todella mielenkiintoisia ne avoimet vastaukset, että ne tietyllä tavalla avaa sitä vammaisen ihmisen todellisuutta ja maailmaa tämän asian kanssa tosi laajasti ja silleen monipuolisesti, että ne ei ole mitään sellaisia, niin kuin, ne ei tule kaikki samasta todellisuudesta vastaukset, vaikka sitten on se vamma, mikä yhdistää. Ja vastaajamääräkin on kuitenkin ollut aika mun mielestä hyvä, koska siinä on maksimissaan 69 henkilöä, jotka on vastannut siihen kyselyyn. Niin kaikki ei vastannut kaikkiin kysymyksiin, mutta mun mielestä se on niin kuin hieno otos jo, jo niin kuin meistä suomalaisista, oikein vammaisista ihmisistä, niin musta se on niin kuin hurjan iso määrä kuitenkin, että se aika hyvin just tuo sen niin kuin kahtia jakosuuden, että se näkyy aika selkeästi siinä. Toisille tämä asia on jo ihan ok ja toisille on edelleen. Mutta voisihan sitä ajatella, jos teitä niinku kiinnostaa tuo asia, niin mä en tiedä, meneekö se jonkun tämmöisen tietosuojan yli, mutta voittehan te laittaa esimerkiksi sähköpostiosoitteen tai jonkun, jota kautta niinku voisi sit saada esimerkiksi infon, että jos tällainen koulutus tai tällainen joku kurssi tulisi, niin sitten teihin voisi ottaa ne tahot suoraan yhteyttä, koska niin kuin sanottu, että jos me nyt ollaan se ekatusina niitä seksuaalikasvattajia, että tuo suomenruotsalaisella puolella Folkhälsan on kouluttanut seksuaalikasvattajia muutama, mutta et aina sitten niin joku asia tapahtuu ekan kerran ja voisin kuvitella, että vuoden kahden sisällä niin kuin ensimmäiset erityisavustajat tai mikä se nimike sitten onkaan, niin tota, koulutetaan ihan varmasti. Se erityisavustajan nimi on silleen, se on niinku hauskaa tavalla sellainen anonyymi. Niinpä. Se on ihan... No ja se ei hyvä leimaa kehe. Joo, just näin, joo. Niinku
toi henkilökohtainen avustaja on kuitenkin henkilökohtainen avustaja, mm. sit jos nämä erityisavustajat olisivat niinku sellaisia, että he käyvät, mm. niinku, että joku saa toteuttaa seksuaalisuutta, mm. niin se olisi hyväkin olla eri asia, mm. jos sitä toivotaan noin yleensä, että se olisi erityisavustaja, ettei toivota sitä, että kaikille mm. henkilökohtaisille avustajille tulisi joku koulutus, koska niinpä. Mä en kuitenkaan usko, että ajattelee niinku, tätä meidän kulttuuria ja mm. tapua ja kaikkea mahdollista, että kaikki avustajat olisivat sitten semmoisia, mm. niin, eikä kaikki avustettavatkaan ei halua, että se on just se jokapäiväinen, joka just sen niin. takapuolta pyyhkii. Mm. Niin, että se on sitten se sama tyyppi, joka tekisi jotain näitä erityisiä asioita sen kanssa, että se, on, se jakaantuu kyllä aika. Ja puhumattakaan siitä, että jos se erityisavustajan koulutus on sellainen, että siinä saa sellaisen aidon tämän alueen seksuaalikasvatuspohjan, eli jolloin myös sit, kun se tietohan ei aina lisää tuskaa, vaan se todellakin vähentää sitä, eli tietyllä tavalla sit se asia muuttuisi niin kuin ammatilliseksi, eli siitä häviää ne sellaiset niin kuin turhat hörsöt pois ympäriltä, ja kun se tulisi koulutuksen alle, niin taatusti siitä tulisi sellainen hyvin niin kuin selkeä yksi ammatin osa harjoittaa sitä. Mutta onko se sitten Isma niin, että kun sä sanoit, että Briteissä on näitä erityisavustajia, ja nyt niin on, maksetaan se nyt jotenkin henkilökohtaisesta budjetista vai mistä? Kun mä ajattelin, että kyllähän sekin, jos se on niin kuin tuleva, niin sitten voisi maksaa niin kuin tämmöisiä erityisavustajan kanssa toimimista. Tai sillä lailla, että kyllähän tavallaan se on ihan mahdollista, että en mä näe sitä niin, kuin niin mahdottomana asiana, vaikka sanotaankin, että kunta maksaa vain välttämättömän. Mm. Kyllä se on niin välttämättä mun mielestä, mutta mm. ehkä ei itse tiedä, että on suhtia. Ja saan nähdä sitten, miten meidän käy, kun nämä niin sanotut viisaat rupeaa nyt taas leikkaan sieltä ja täältä ja tuolta. Mm. Niin kuinka paljon hyvää ja välttämätöntä se vielä mennessä. Eikä nyt tämä oli vaan niinku tämmöinen heitto yleisellä tasolla, ettei niinkään välttämättä omat tai tietyn pienen ryhmän tarpeet, vaan yleisellä tasolla, että kuinka paljon sitten tässä säästämisinnossa vielä niinku mennään älyttömyyksi. Joo, kyllähän me mielellään mennään luennoimaan Trio S:lle siis seksuaalioikeuksista sekä niinku vammaisten että ns. Terveyden näkökulmasta, että jos ehkä me tarjotaankin. Jos. Jotenkin, tai mä ymmärrän sen, että vammaisia pitää, niin kuin, heillä pitää olla erityisasiantuntemusta myös siitä vammaisuudesta, mutta mä toivoisin, että yhdenvertaisuuden nimissä, että se olisi sitten kaikille. Just niin. Niin. Tai sillä ettei vammaisista tule sellainen erityisluokka jotenkin, joka sitten ei saa ketään muuta seksiä, niin sitten ajattelet sä niin, että mitä muuta ryhmää sä ajattelet, joka mahdollisesti tarvitsisi sit avustusta intiimitilanteisiin, ihan vaan niinku sinua ja minua vai niinku ihan siis? Kaikkea voi olla, kaikkea mielen, ei nyt ehkä terveydellisiä ongelmia, mutta kaikkea tapuja ja kaikkea kulttuurista tulevia ja niinku mistä alarmista tulevia ja kaikkea, että voisi olla, tai sitten en mä tiedä. Niin se on ehkä se seksuaalikasvatus, tullaan taas siihen, että niin kuin sä otit viime tiistain esiin sen, että jos se alkaisi sieltä päiväkodista ja se menisi ala-asteen, yläasteen. Mäkin nyt just mietin, että kun tässä nyt on sekä harjoittelun että jo ihan niin kuin työtä tekevänä ollut ihan siis todellakin niin kuin vähän kehdosta keinutuoliin ikäryhmille niin kuin antamassa eri näkökulmasta sitä seksuaalikasvatusta, niin se on mun mielestä aivan mahtava huomata, kun on esimerkiksi niin kuin 92-vuotias sodan käynyt ja siitä selvinnyt ihminen, joka niin kuin, tai 81-vuotias tai 79-vuotias, joka kertoo niin kuin avoimesti, että joo, että kun niin kuin vaimo kuoli tai mies kuoli, että kun on koko elämänsä niin kuin tähän asti niin kuin
onnistunut miehenä elämään niin, ettei tiedä mikä on klitoris ja missä se on, niin voisitte sitten nyt niin kuin opettaa sen, että jos tässä vielä niin kuin mahdollisesti tuot päivätansseista joku lähtisi niin kuin mukaan. Ja, että olisi kiva, kun ei sieltä vaimot koskaan sitten kerrannut kysyä, kun se oli niin pirun kiukkunenkin aina ja muuta. Jos sä oot niin kuin selvinnyt sodasta ja sä kehtaat myöntää, että sä et tiedä siitä seksuaalisuudesta kaikkea. Ja tämän esimerkin mä olin viime viikon esimerkiksi 4 lukioluokan kanssa niin kuin 90 minuuttia per luokka, ja sitten osa tulee aika henkseleet paukutellen silleen, että ne tietää kaiken kaikesta netistä loput, että mitä tämmöisiä seksuaalikasvatustunteja tai seksuaaliterveyskasvatustunteja edes pidetään, niin ensinnäkin siis ne on aika eri fiiliksissä, kun se 90 minuuttia on ohi, mutta tämän mä oikeastaan kerron sitten kaikille näille nuoremmille, vai en nyt siis lapsille, mutta siis näille nuorille, jotka on niin kuin ajatellut, että kun on katsonut tarpeeksi pornoa, niin ne tietää sitten kaiken seksuaalisuudesta ja seksistä, niin jos nyt se niin kuin Suomelle itsenäisyyden taistellut niin kuin ikäihminenkin voi niin kuin sanoa ääneen, että mä en tiedä seksuaalisuudesta niin kaikkea ja saatikka seksistä, että antakaa palaa vaan ja tänne tietoon niin paljon kuin sitä ikinä ehtii niin kuin 2 tunnin aikana antamaan, niin mä en ainakaan tiedä kaikkea. Että niin kuin toivon, että voin tässä kouluttautua niin kuin monta vuotta vielä ja pikkuhiljaa oppii lisää. Että en usko, että on kyse sellaisesta niin kuin alueesta, josta kukaan voi tulla sillä lailla käsipystyssä sanoa, että tiedän tästä seksuaalisesta kaikkea. Että siinä mielessä musta se on tuommoinen seksuaalikasvatuskysymys, että jos se saataisiin opetussuunnitelmaa siinä kuin matikka ja äidinkieli, niin ei seksuaaliterapiaa tarvittaisi edes, eikä me välttämättä edes seksuaalineuvontaa. Mehän ollaan suuri osa sitä sukupolvea, jotka ei ole saanut minkään valtakunnan seksuaalikasvatusta. Että esimerkiksi mun seksuaalikasvatus on ollut sitä, että kävi tuuri, kun tokalla luokalla kansakoulussa, Tarvosaaren koulussa Raumalla, niin Sinikka Hurberinta jäi äitiyslomalle ison vatsansa kanssa. Ja se otti sellaisen riskin 70-luvulla, että se varmaan niin kuin ajatteli, että jos se erotetaan, niin haittaa, kun se jää niin kuin joka tapauksessa äitiyslomalle. Niin sitten se sanoi niin kuin meille 8-vuotiaille, että saatte nyt ennen kuin hän jää äitiyslomalle, niin kysyä ihan mitä tahansa liittyen näihin tämmöisiin vauva-asioihin, ja se jotenkin niin kuin yritti kiertää sen kanssa varmaan just siitä syystä, kun oli tosi erittäin vahvasti uskonnollinen johtaja-opettaja, että ei se saa mitään syytettä. Niin se oli ihan mieletön, että miten 70-luvulla jo 8-vuotiaat osas kysyä. Eli siis ihmisessä on valmiiksi sisäänrakennettuna niin valtava tiedonjano, mitä seksuaalisuuteen tulee. Ja se osaa jopa siis 70-luvulla on osannut sanottaa aikaa ennen nettiä, että ainoa seksuaalikasvatus oli se joku pornolehti, joka löytyi jostain kesämökin vintiltä, niin sitten sen mahdollisen Sinikka Hurmerinnan antaman lahjan lisäksi, niin kyllähän ollaan tietenkin vähän siitä edetty. Nyt sentään saa jo 5. luokalla 1 tunnin, 8. luokalla 1 tunnin, jos satut olemaan flunssassa silloin, niin voi voi. Ja sitten niissä kouluissa, jotka sitten sattumalta tajuaa tämän asian merkityksellisyyden, niin tilaa vaikka jonnekin lukionsa pitämään ne 1 tunnit. Mutta se on se 1 tunti vuodessa suunnilleen, ja jos sen saa sitten 3-4 vuoden välein, niin on se tietenkin parempi kuin ei mitään, mutta voisihan se nyt olla vaikka 1 tunti kuussa. Sehän olisi jo ylellisen No paljon. Se olisi ihan valtavan paljon. Niin, mutta jos ajattelee, että joku seksuaaliterapeutti oli tuolla niin kuin kieltäytynyt keskustelemasta sen, niin se on mielenkiintoinen asia, joo. Niin sitten ajattelee, kuinka, tai jos mun mielestä on törmää aika usein, että kyllä kaikille muille annetaan yhdenvertaisesti kaikkea mahdollista, kun on vammaiset ihmiset, niin itsekin mennään ihan. Joo. Joo, ja meidän siellä koulutuksessa on muutama, jotka on töissä, siis tekee ihan niin kuin tällaisissa niin kuin laitosolosuhteissa, siis kehitysvammaisten kanssa, ei niinkään vammaisten, niin nehän on aika karu kertomaa. Että yksihän meistä lopputyönä tekee nyt tällaisen kehitysvammaisten seksuaalisen työkalupakin opettaakseen siis muille työntekijöille, siis tiettyjä asioita. Ettei sitten tarvitse jossain niinku hädissään niinku kerran 20 vuodessa istua vessaharjan päälle, kun ei mitään muuta niinku enää ole. Niinku, et se on se, sitten joku, että se purkautuu jotenkin täysin absurdilla tavalla sit se joku yksi hetki, jonka saa varastettua niinku kerran 20 vuodessa. Et siitä on ihmisoikeuksien toteutuminen kyllä kaukana. Joo. Mutta. Hyvä, me kiitämme. Kiitos teille. Kiitos. Kiitos teille. Samoin. Tästä jatketaan.